hyvä, käydään aloittaa. Täällä tuota, hoidellaan ilman mikrofoneja tällä kertaa, eiköhän se ääni kanna sen verran. Ja toivotaan, että myös esittelijöiden ääni, sehän se tärkeä on, niin kantaa. Olette lämpimästi tervetulleita tähän Jakkukylään osakaskunnan ja maakuntaliiton järjestämään tilaisuuteen. Lienee iin kuntakin omalta osaltaan ollut mahdollistamassa tämän järjestämistä. Ja mukava nähdä, että olen vetänyt näin hyvin väkeä paikalle. Tämähän on teemana vähän samantyyppinen kuin monet erilaiset energiahankkeisiin liittyvät tilaisuudet ja tuota, vaelluskala-asiat. Vesienergia, tuulienergia, ydinenergia, kaikki herättää voimakkaita tunteita ja monissa tilaisuuksissa, missä itsekin on mukana ollut, niin on semmoisia tilaisuuksia joukossa, missä keskustelu on ehkä vähän ryöpsähtänyt käsistäkin, mutta sitten on ollut erittäin hyvähenkisiä tilaisuuksia ja vähän niin kuin tämän illan toiveena on, että päädyttäisiin näihin hyvähenkisiin tilaisuuksiin ja semmoisiin, missä jää jälkipolovillekin sitten positiivista kerrottavaa, koska kokemuksesta voi sanoa, että niissä semmoisissa tilaisuuksissa myös ne tulokset jäljestäpäin niin on ollut parhaita ja semmoisissa rakentavassa hengessä vien tätä iltaa eteenpäin. Pohjois-Pohjanmaan liitto on kärkihankkeella ollut vahvasti tukemassa IJOilla Otvan IJOKin sopimuksen ja IJOin vaelluskalan kärkihankkeen myötä tukemassa niitä edistysaskeleita, joita täällä on otettu. Täällä on päästy myös käytännön toimenpiteisiin, esimerkiksi Smoltien ohjausaita Haapakoskelle ja nämä kärkihankkeet on mahdollistunut sillä, että erittäin monet tahot ovat yhteistyötä ja yhteisrahoitusta keränneet. Tässä on ollut mukana yksityisiä rahoittajia, kuntia, energiayhtiöitä, maakuntaliitto, kalastusorganisaatioita ja EU-rahoitusta on myös näissä mukana. Edellinen Sipilän hallitus myönsi omien kärkihankkeidensa myötä 8 miljoonaa euroa näihin hankkeisiin. Tämä meillä IJOilla ja myös Oulujoella niin on ollut niitä tärkeimpiä hankerahoituksen kohteita. Me ollaan oltu erittäin tyytyväisiä siihen, että yhteistyö on parantunut viime vuosina eri osapuolten kesken. Otvassa tehty visiotyö oli aiemmin tässä tärkeässä roolissa ja monesti saattaa tuntua siltä, että nykyyhteiskunnassa, että miten nämä asiat etenee omasta mielestä liian hitaasti, mutta harvoin asetutaan siihen toiseen osapuoleen asemaan ja se olisi erittäin tärkeää, että nähdään se, että on hyvin erilaisia näkemyksiä, jotta eteenpäin päästään, niin yhteistyötä on tehtävä ja erilaisia näkemyksiä kunnioitettava. Tämä vaelluskalojen palauttaminen ei todellakaan ole yksinkertainen asia ja yksinkertainen tehtävä. Siksi on tärkeää etsiä parhaita tiedossa olevia, toteutettavissa olevia ratkaisuja. Ja aina jos löydetään tämmöisiä win-win tilanteita, että kaikki osapuolet voi jollakin tapaa pärjätä ja voittaa, niin ne tarkoittaa yleensä sitä, että silloin eteenpäin menon mahdollisuudetkin on parhaita. Oikeastaan mulla oli tuossa muutamia asioita sekä meidän Pohjois-Pohjanmaan liiton näkökulmasta että sitten tervetuloa. Ja muita asiaan liittyviä
teemoja, mutta mä uskoisin, että Mirkon esityksessä tulee varmasti näitä liiton kannalta oleellisia asioita. Ja erittäin hieno, me viime syksynä saatiin myös maakuntahallitukselle esitykset siitä, että mitä on luonnonmukaiset vaihtoehdot, luonnonmukaisten uomien vaihtoehdot ja sitten päivitystä siitä, että mitä täällä on tapahtunut, mitä on jo tehty ja mitä suunnitelmissa on. Ja uskoisin, että osittain hiukan samantyyppisen esityksen kuin mitä maakuntahallitus sai syksyllä, niin tullaan tänään kuulemaan porukalla ja sen jälkeen päästään käymään keskustelua ja minä jalan keskustelua alkuun ja sitten mulla alkaa tuossa Oulussa seuraava tilaisuus, niin maakuntahallituksen varapuheenjohtaja Mika Flöy hoitaa sitten keskustelun loppuun ja päätös sanan tälle tilaisuudelle. Ja, jotta pysytään aikataulussa, niin päästetään Mirko ensin lavalle ja tehdään niin, että kerätkää niitä mahdollisesti esityksen aikana nousevia kysymyksiä, kommentteja niin itselle ylös ja pidetään nämä esitykset ensin ja käydään sitten se keskustelu esitysten jälkeen, jos tämmöinen toimintamalli passii. Hyvä, vielä kerran lämpimästi tervetuloa ja kiitos, että olette näin runsaslukuisesti paikalla. Mirko, lämpimä. Niin ensin. Pari sanaa. Okei, joo, ole hyvä. Jukka Jussila Jakokylä-Jakokunnasta, terve kaikille ja kiitos, että tulitte paikalle. Tämä on meille jakkokyläläisille niin semmoinen yksi tärkeimpiä kysymyksiä, että saadaan tämä kalatalous vähän paremmin mahdollisesti. Mielellään ihan täydelliseksi, että nousukalakin tulisi sinne asti ja eteenpäin siitä. Kiitos. Päättäjien näkökulmasta ihan sama on kyse kuntatasosta, maakuntatasosta, valtion tasolla päättäjistä, kansanedustajista, ministereistä, niin oleellista on varmaan se, että pystytään nojaamaan ne päätökset tutkittuun tietoon. Toinen on se, että mitä pidemmälle viety kompromissi on saatu aikaiseksi eri toimijoiden välillä, sitä helpompi päätöksentekijöiden on päätöksiä tehdä ja mitä vähemmillä äänestyksillä tai vääntämisillä asioita saadaan edistettyä, sitä nopeammin ne sitten etenee käytäntöön. Siksi on erittäin tärkeää, että rahaa käytetään sekä tutkimukseen että sitten siihen varsinaiseen konkreettiseen tekemiseen. Mutta nyt meillä on seuraavaksi vuorossa tuossa Mirko jo jonkun verran kysymyksiäkin ehti Jukalle heittää, mutta että annetaan kuitenkin ensin Jukalle esitykseen ja sitten toki jos noihin kysymyksiin on jo nyt mahdollista vastata, niin se on aina positiivista. Eli sykeiltä maisema-arkkitehti oli ihan Jukka Jormola ja lämpimästi tervetuloa tänne. Joo, kiitoksia. Mä oon tosiaan Jukka Jormola. Mä en edusta Sykeä. Okei. En osakeyhtiötä. Suunnittelutoimistoa. Mä olen aikaisemmin ollut kyllä Sykellä toimissa. Ja ehkä taustasta sen verran, että olen aika sitä ennen ollut vesi- ja ympäristöhallituksessa ja sitä ennen vesihallituksessa. Ja vesihallituksessa vuonna 1976 mun tehtäväkseni tuli olla avustavana virkamiehenä Raasekan voimalaitoksen loppukatsomuksessa. Eli täällä oli viimeiset työt tekeillä. Ja mä tunnen sen takia hyvinkin tätä aluetta. Mä silloin muun muassa ehdotin ohitusluomaa Raasekan säännöstölle paremmin, mutta se ei jostakin syystä lähtisi. No mä aloittaisin vähän yleisemmältä näkökulmasta tässä ensin, että tämä ilmastonmuutosasia on ollut esillä viime aikoina, koko vuosikymmenen vähän kauemminkin, mutta nyt on nostettu esiin biodiversiteetin kunnostamista. Ja YK on nyt ihan näinä viikkoina muotoilemassa tällaista uutta julistusta, jolloin tavallaan tämä ilmastonmuutoksen rinnalle tulee tämä biodiversiteetin heikkenemisen pysäyttäminen ja uudelleen kunnostaminen, koska sitä ei saatu pysäytettyä viime vuosikymmenellä.
Ja jos me ajatellaan vesivoiman merkitystä yleensä Suomen vesistöjen kannalta, joka pidetään, että ne on hyvässä kunnossa, ne on kemiallisesti tilataan hyvässä kunnossa, mutta nimenomaan tämä rakenne on lähinnä vesivoiman heikentämä. Se on suurin yksittäinen tekijä. Muissa maissa voi olla vesiliikennettä ja niin edelleen, joissakin myöskin veden ottoa eteläisemmissä maissa, mutta Suomessa on selvästi vesivoima. Ja vesipuiden direktiivihän sen tavoitteena on saattaa vesistöt hyvään ekologiseen tilaan. Ja siellä on mielenkiintoinen kohta myöskin, että periaatteessa vesirakenteita pitäisi purkaa, jos on esimerkiksi energiankäytön kannalta joku muu tapa, joku parempi tapa tuottaa energiaa. Se lähtee ihan niin kuin avoimesti tällaista näkökulmasta. No nythän on todettu eri vesihoitokausilla, että vesivoima on tärkeää, niin ei ole, yleisesti ottaen ei ole esitetty purkamista muuten kuin joissakin tapauksissa. No, tässä otan esille vain tämän energiatuotannon muutokset, mitä täälläkin tiedetään tästä tuulivoimasta esimerkiksi, se on lisääntymässä, osoittautunut edulliseksi. Sillä on omat ongelmansa myöskin tietenkin maanomistajien kannalta ja muuten maisemassa. Ja on puhuttu vesivoimasta, että se tarvitaan nimenomaan tuulivoimaan säätöenergiaksi. Se varmaan pitää paikkansa, koska on vähätuulisia aikoja, mutta näähän on suurentumassa myöskin nämä tuulimyllyt, että ne toimii aika pienelläkin tuulella nykyään ja niitä on tulossa näitä isoja. Siellä lähiseudulla on myöskin näitä isoja sähkövarastoja, tuossa Simon puolella on juuri rakennettu 6 megawattin sähkövarasto. Se, että kuinka paljon niillä pystytään säätämään sitä suhteessa näihin tuulettomiin aikoihin, en osaa ottaa siihen kantaa ja missä suhteessa ne on taas tähän vuorokauden aikaiseen sähkönkulutuksen eroihin, mihin vesivoimaa käytetään. Siihenkään en osaa ottaa suoraan kantaa, mutta joka tapauksessa nämä suhteet on muuttumassa tässä. Ja on suunniteltu sitten tätä jopa aina 70% tuulivoimaosuutta energiantuotannossa, mitä Fingrid on esittänyt tässä 10 vuoden sisään ja niin poispäin. Eli tätä pitää selvittää vähän laajemmin, mikä merkitys tosiaan tällä vesivoimalla on ja kuinka tärkeää on nimenomaan säilyttää koko se sähkökapasiteetti, mikä tällä hetkellä otetaan lähes 100% näistä joista. Eli tätä säätöenergia-asiaa on tarkasteltava kriittisesti. Meillä on sitten näitä käytännön hankkeita, siellä rakentaminen ja toisaalta sitten olemassa oleva vesivoima. Mikä on se säätömerkitys jatkossa ja miten suhtaudutaan sen mahdolliseen pienentämiseen suhteessa vesistöjen kunnostukseen. Eli kun meillä on kuitenkin samanaikaisesti nämä tavoitteet vaelluskalojen palauttamisesta myös rakennuksessa, niin tässä on nyt joitakin esimerkkejä päätöksistä. Tiedätte tämän Hiitolanjoen 3 voimalaitoksen lopetuksen, siitä on päätökset olemassa. Myös Jyväskylän Energia on päättänyt lopettaa Tourujoen voimalan. Siitä on suunnittelu käynnissä, se varmaan toteutuu 1-2 sisään luvituksessa tällä hetkellä. Tirakkaköngäs on selvitettävänä. Aloitteita on Palokin voimalaitos Heinävedellä, siellä on Saimaanjärvilohi. Ja tässä on yksi esimerkki käynnissä olevasta purkamisesta viime syksyltä Ranskasta Euroopan korkean patun Selunjoella. Siellä on lohen palautustavoitteena. No sitten viime vuonna tuli myös EU-komission vaatimukset Suomelle, että Suomen vesivoimalaitosluvat täytyy uusia ajanmukaisiksi. Ja myös viime vuonna tuli tällainen ohje voimakkaasti muutettujen vesien tilan parantamisesta. Ja siellä on näitä erilaisia toimenpiteitä. Siellä on tämmöinen toimenpidekirjasto tai luettelo erilaisista toimenpiteistä ja ne on osittain aika paljon samoja, mitä mä tässä esittelen vähän päästä. Siellä on yleisperiaatteet tässä ohjeessa on, että on luotava vapaat vaellusyhteydet sekä ylä- että alajuoksun suuntaan. Ympäristövirtaimien määrittely ja siinä on erilaisia näkökohtia. Eli nehän mahdollistavat, niin ne pitäisi mahdollistaa lisääntyminen, eli ohijuoksut kuivavoimiin, myöskin sitten rajoitteellisesta juoksutuksen pysäyttämisessä turbiinin kautta niissä pääuomissa. Eli tämä lyhytaikaisessa vuorokauden säännöstely. Ja sitten vielä haittojen lieventäminen, eli korvaavat lisääntymisalueet niille, jotka on pysyvästi esimerkiksi parkusten alla. Tämä on ekologista kompensaatiota, liittyy tuohon alussa mainittuun diversiteetin palauttamisasiaan.
Ja tässä on sitten Kanadasta, joka on varsin edistyksellinen maa tässä ekologisessa kompensaatiossa koskien kaikkia rakentamista. Siellähän laki vaatii, että biodiversiteettiä ei saa heikentää. Ja jos sitä heikennetään, niin se on periaate, että nettohävikki ei saa heikentyä. Eli pitää tehdä korvaavia toimenpiteitä. Ja tässä on yksi esimerkki vesivoimalaitoksesta, joka näkyy tässä satelliittikuvassa. Siinä on 2 kilometriä pitkää uomaa. Ollaan tekemässä voimalaitossa siinä rakenteella myöskin samanaikaisesti. Ja siellä on näitä vuottoja. Sattuu olemaan Atlantin laitos, koska me antaa Newfoundlandissa. Ja siellä oli hyviä tuloksia heti tämän rakentamisen jälkeen. Tässä on näitä poikastiheyksiä mainittu. Tämä mielikuva myöskin, minkä kokoisesta luonnosta on kyse. Eli 30 metriä keskimäärin tämä huoman leveys. No sitten tämä ympäristöpidettä, joita komissio edellyttää. Sitähän tuli tämmöinen tavallaan vesipuitedirektiivin tarkennus tuossa vajaa 10 vuotta sitten. Eli siihen kuuluu siis virtaamat kuivauomiin, virtaamat ohitusuomiin. Ja voisi sanoa, että se on varsin tehokasta vedenkäyttöä, jos virtaamia, suhteellisen pieniä virtaamia joudutaan ohitusuomiin. Siellä on, niillä voidaan mahdollistaa sekä vaellus- että lisääntymisalueet. Eli kun on perusteltu teknisiä kaateita, että niillä voidaan säästää vettä, kun ne voidaan panna talveksi kiinni, mutta siinä pitää ottaa se näkökulma myöskin, että niissä on sitten vastaavasti talvella. Ne voidaan hyvinkin pienellä virtaamalla sitten säilyttää kuitenkin habitaatteena lisääntymisalueen kaloille. Sitten on tämä kysymys näistä minimijoukkuista turbiinien kautta. Tästä katkokäytöstähän on selviä haittoja, eli kalat lähtee takaisin merelle, jos joki pysäytetään kokonaan. Tästä on, en tiedä mitä havaintoja on Iijoilla, mutta Kemijoilla siitä on havaintoja. Ne kalat seikkailee sitten vuorokauden eri aikoina edes takaisin. Ja sitten tietenkin poikasille, jos niitä olisi siinä pääuomassa, niin sehän muuttuu nollosuhteet kokonaan, jossa muuttuu seisovat vedessä välillä, että ne ei pysty elämään siellä. Ja tästä tullaan siis siihen, että ympäristövirtaamien määrittelyn tavoitteena on vaan niin kuin esittää sellaista rajat tälle vesivoimalle säätöenergiana. Ja sitten tämä on perusteltu näitä, niin kuin Mirkkokin tässä aikaisemmin puhui näistä kustannuksista, niin vesienhoidossa puhutaan haitasta tärkeälle käyttömuodolle. Eli mikä on se haitta loppujen lopuksi, tai miten sitä lasketaan, ja verrattuna sitten niihin haittoihin, joita tulee taas niin kuin jokien ekologialle ja muulle käytölle. Ja nyt yksi esimerkki Virnijoelta, tuolta yläjuoksulta, jossa on ELY-keskus ja PVO sopineet ympäristövirtaamista. Ja nämä kuvat vaan kuvastaa nyt sitä, että miten näitä määritellään. Eli tässä on visuaalisia havainnollistuksia siitä, että mitä saadaan aikaan eri virtaamilla. Ja tässä tapauksessa valittiin nyt siellä sitten 2 kuutiota noiden 2 ylemmän kuvan välistä suunnilleen, ja sitten tarvittaessa kasvatetaan 3,5, jos osoittautuu, että se ei ole näiden kalojen lisääntymisen kautta riittävä. Eli tässä on sitten tietenkin nämä ja seuranta, joka siinä sitten on tärkeä. Tätä voitaisiin selvittää myöskin mallinnuksilla sitten jo etukäteen, että mitä saadaan aikaan millekin virtaamalla. Tässä oli tämä Mirko mainitsema Kuurnan kutualue, joka on siellä nyt tehtynä. Tässä on kuva marraskuulta koejuoksutusten jälkeen. Siellähän on muotoutu se varsin tasaiseksi se alue, tämä 5 hehtaaria, ja siellä on sitten tällaisia uomia tehty, jotka siellä on, kun sitä alavesi vaihtelee siellä, että siellä on sellaisia olosuhteita. Tämä on tietenkin aika haasteellinen paikka, koska se vedenpinta tosiaan vaihtelee, niin kuin puhuttiin, niin myöskin tämä korkeusvero on siellä varsin pieni. Sen lisäksihän tässä tulee tämän rakennetun pienvoimalan ja tämän kutualueen väliselle alueelle vielä sitten habitaattia. Ja se voimalla odottaa siellä käyttöä tällä hetkellä. Sitten tämä toimenpiteiden kokonaisuus. Eli kun komissio edellyttää näiden voimalaitoslupien ottamista tarkasteluun, niin siinä on lähtökohtana tietysti, että tulee osaksi lupavelvoitteita. Ja mun näkemykseni on vähän toinen kuin tässä Mirkolla, että mun mielestä näitä pitäisi nimenomaan tarkastella kokonaisuutena, koska jos on pelkät kalatiehankkeet, niin silloin tulee kysymys sitten taas lisääntymisestä ja
Mun mielestä tämä avin päätös, joka tässä nyt tuli pari päivää sitten, vai eli kun se tuli vasta, niin siinähän viitataan myöskin näihin kuivavoimien esityksiin. Eli siellä on tämä sama näkökulma, että vaikka oli alun perin kyse lähinnä kaavojen vaatimuksesta ja velvoitteesta. Eli yleistavoitteenhan pitäisi olla sekä siis tämän vaellusyhteyden että luonnon lisääntymisen turvaaminen myös rakennetulla jokiosuuksilla, niin kuin tässä tapauksessa Ilijoen alajuoksulla ja siis ekologisen tilan parantaminen. No nyt on täällä ollut näitä vapaaehtoisia hankkeita, joista kuultiin tässä. Nehän on tietenkin osittain päällekkäisiä sille, että jos sitten avi vaatii lupavelvoitteiden uusimista, ja silloin pitäisi niin kuin miettiä, että millä tavalla, mikä tehdään velvoitteena ja mikä mahdollisesti tehdään vapaaehtoishankkeena, koska nyt näissä vapaaehtoishankkeissa, myös kärkihankkeissa, on ollut tämmöisiä tiettyjä tavoitteita, kuten talojen saaminen johonkin toiseen paikkaan tai yläjuoksulle, niin sehän ei ole varsinaisesti niin kuin ekologisen tilan parantamista, vaan se on se tietty tavoite vaelluskalan siirtämisestä tavallaan paikasta toiseen. No sitten näitä vapaaehtoisia hankkeita, tietenkin ne on suositeltavia silloin, kun siellä on erityisiä intressejä, joita voi olla kunnilla tai kalastuskunnilla ja niin edelleen, voi olla matkailuintressejä ja siinä mielessä varmaan, että tarvitaan. Ja sitten jos haluttaisiin pienellisiä voimaloita tehdä, niin niitä on aika vaikea lähteä velvoitteena esittämään. Kyllä sinne tarvittaisiin silloin voimaisuutta tätä omaa aktiviteettia, niin kuin tässä kuulun tapauksessa. Sitten luonnonmukaisista ohitusuomista ja kalateista. Tässä on tämmöinen Kissakosken esimerkki Hirvensalmella sen toimivuudesta ja tämä keskustelu tästä rakenteellisista osuuksista. Tässä on tämä alapää, joka on luonnonmukainen tässä tapauksessa. Ja sitten oli Mirkokin puhu tästä venepinnan vaihtelusta ja että tarvittaisiin sitten näitä teknisiä rakenteita sen takia, jos siis tässä tapauksessa vedenpinta ei vaihtele alapuolella kovin paljon, mutta jos se vaihtelisi, siinähän tapahtuisi vaan niin, että kun tuolla on tuo alapäin, niin se siirtyisi vaan vähän matkaa sinne sitten kauemmaksi, jos vesi nousisi. Ja sehän pitäisi selvittää, että miten kalat siinä käyttäytyisi, haittaako se. Myöskin tuollainen suvaukko voidaan kaventaa ihan vaan kiville, siis tehdä niin kuin jyrkemmäksi, jolloin se säilyy enemmän samalla kohdalla, mutta se vedenpinta vaihtelee siellä. Eli se ei ole niin itsestään selvää, että haittaako se vedenpinnan vaihtelu edes tällaisen toimintaa. No sitten merkittävä asia on se, että nyt me puhutaan vaelluskalojen vaelluksesta tiettyjen lajien, mutta vesipuitedirektiivin näkökulmasta pitäisi huolehtia vain vaellusyhteisöistä, eli kaikkien eliöiden, jotka haluaa siellä liikkua jokivartta. Ja sitten nyt on vain havaintoja, että esimerkiksi vesilintupoikuet liikkuu ja niitä on jopa siis tämmöisistä kauneteista saatu luonnonmukaisessa Ohitus-Suomessa, eli ne pystyy liikkumaan. Se, että miten ne tuolta yläpään säätörakenteesta menee läpi, niin se on sitten toimeksi. Mutta se on selvää, ettei ne ainakaan tuoda rakokalatista lähde menemään monetkaan eliöt, muut kuin tietyt kalat. Sitten tämä Imatran kaupunkipuri oli tässä esillä ja tässä on nyt joitakin kokemuksia sieltä. Siellähän on siis pieni virtaama, tässä on tämä pinta, joka siellä on toteutunut poikastiheyksiä. Ja tässä oli kysymys myöskin, että kuinka paljon sieltä smolttiutuu poikasia. Tässä on nyt kahden ikäluokan poikasia, 40 kappaletta aarilla ja 1-vuotiaita 30 kappaletta aarilla. No, tässä tulee aika johdonmukainen, että se voisi olla ehkä 20 kappaletta sitten smolttivaiheessa. Siitä ei ole niin isoja lukuja videonissa, tai tässä seurannassa ei saatu. Että se on vähän auki vielä, että paljonko se on todellinen smolttituotanto, mutta se oli tietenkin kiinnostava asia. 10 lajia, kalalajia siellä on tällä hetkellä ollut. Jokiraku viime syksynä oli myös. Ja pohjaeläimen ihmisten perusteella se on hyvässä ekologisessa tilassa, eli se osoittaa, että tällaisia voidaan rakentaa korvaamina habitaatteja. Ja tässä on sitten vielä siitä yksi kuva, se on matkailuympäristöä. Sitten tämä jyrkkä paikka tuolla, se on mielenkiintoinen, että se on 16%, eli se on niin kuin yli kaikkien normien. Eikä sitä ole tietysti kalatienormeilla tehtykään. Mutta siitä on tuollainen kilo 600 taimen, se on ainoa jokaisen, tai kaksi kappaletta, niin punnittu, että tiedetään, mikä koko se on mennyt. Tietenkin kaikki muut lajit myöskin.
virkaan on varsin pieni tässä. Että kyllä ne toimii aika hyvin. Sieltä vaan kalat sitten menee vaikka sitten mahaa vähän kiviä raakkeja. Sitten tämä Oulun Mupisaarten purot, sehän on vähän vastaavan tapainen ja siellä on ne 4 vaelluskalalajia, jotka lisääntyy siellä. Varsin pienillä virtaimilla voidaan saada tämmöistä elinympäristöä. Ja Oulussa on kysymys siitä, mitä Merikoskelle siellä tehdään. Siellä on aloitteita ollut Merikosken palautuksesta ja siinä on eri vaihtoehtoja. Joko säännöstölupateen kautta, ehkä pienvoimalla tai jopa sitten kysymyksenä vaan tämä olisiko mahdollista vapauttaa tässä tämmöinen 30 kilometriä Oulujan alaosaa keskusteltavana tällä hetkellä. Mikä on tämä kokonaisetu energiatuotannon, Oulun energiaan, Oulun muun päätöksenteon näkökulmasta, että sehän on tämmöisessä, jossa on kunnallinen yhtiö, niin voimayhtiö, niin se on mahdollista silloin periaatteessa keskustella tämmöisestä. Tullaan sitten IOille tässä, niin tässä on ollut esille tämä Ranskan kuivauoman tilanne. Siellä on yhdestä tällaisesta, ilmeisesti yhdestä vaan tällaisesta kynnyksestä löydetty näitä poikasia, siellä on useammassa paikassa. Kolmista. Okay. Eli tämä kysymys on siitä, että voitaisiko sitä laajentaa, saada laajemmalle alalle tätä tuotantoa siellä. Eli kuinka iso on se ala siellä. Ja tässä on nyt otettu vielä vähän isompi luku, 190 hehtaaria. Voidaan vaan mitattu siitä, jätetty pois sieltä yksi selvä suvantopaikka. Ja tuollahan on tuo leveen paikka, tuo IOP-teksti on, niin eihän se ole koskialuetta varmasti, eikä se ollutkaan. Mutta kysymys vaan, että miltä alata yleensä on myöskin aikanaan laskettu näitä alkuperäisiä tuotantoja, sanotaan vaikka 400 hehtaarilta. Sehän ei välttämättä kaikki ole ollut ihan sitä virtapaikkaa, vaan siellä on voinut olla tihempiä esiintymiä itse virtapaikoille ja sitten siellä on niitä suvantoja, missä on voinut elää nämä poikaset. Kuitenkin tämä on periaatteessa se alkuperäinen yhtenäinen, suhteellisen yhtenäinen koskialue. Ja sitten kysytään näistä virtaamista, niin lähtökohtana tietenkin olisi ideaali se, että olisi täällä säännöstelyparolla tällainen voimalaitos, isompi voimalaitos, josta nyt oli puhetta näistä virtaamista. Tästähän on tehty IOlla mallinnuksia IOn keskijuoksulle, niitä voisi käyttää vähän vertailuna. Siellä tehtiin aika tarkkoja ja hyviä mallinnuksia silloin, kun suunniteltiin niitä kolloja hanketta ja niin poispäin. Eli yleensä esimerkkejä on, mitä näillä voi saada aikaan, mutta siinä olisi merkittävä se, mistä tuossa äsken puhuttiin, että otettaisiin huomioon sitten tämä pohjan muotoilu. Se, kuinka paljon sitten maksaa tuollaisten yli 100 hehtaarin muotoilu, niin se on sitten oma kysymyksensä. Mutta joka tapauksessa tietenkin kannattaisi muotoilla niin, että se saadaan leviämään sinne sopiva virranopeus ja sitten todennetaan se sitten mallinnuksella. Mallinnuksessa aina pitää ottaa se tietenkin se lähtökohdaksi se tavoiteltu pohjan muotojen profiili siellä ja kauttapuolet ja niin edelleen. Ja sitten, jotta se saadaan mahdollisimman, sanoisiko matalalla vedellä sinne, että se vielä toteutuu siellä se neulosuhteet poikasille, ei kovin syvää tarvitse olla, niin se tarkoittaa sitä, että näitä suvantoja silloin pienennetään niin paljon, että ne sitten luontevasti saadaan siellä virtapaikoiksi ja kosteiksi. Ja siitähän sitten tarvitaan tietenkin näiden nykyisten kynnysten osittaista purkua, osittaista levittämistä, niiden kirjeen levittämistä takaisin kosteiksi tai uudelleen muotoilua. Ja sitten tullaan näihin ehdotuksiin kalateista ja ohitusuomista. Ja tässä on täällä oikealla tämä Raasikan tilanne. Tämähän on alkuperäinen linjaus, joka esitettiin tämmöisessä julkaisussa 2015. Ja jos niin sieltä nyt katsotaan sitä maaston mukaan, niin sieltä voidaan saada mutkittelevalla uomalla alavinta paikkaa aika luontevasti. Sanoisin, että kohtuullisen edullisena uomana tehtyä. Sinne kaivettaisiin vain matala uoma ja se verhoitaisiin kivillä. Se hintaluokka on itse huoman osalta varmaan arvioitavissa aika tarkkaankin, ja vertailukohtiahan on tuossa ollut. Ja kysymys tietenkin sitten, että mitä täällä alapäässä tarvitaan ja mitä houkutusvirtaama. Tässä on periaatteessa mahdollisuus luonnonmukaisessa Suomessa aina, koska se on luonnonmateriaalia, sitä voidaan muokata.
siihen voidaan tehdä haaraumia myöskin lisävirtaamaan johtaa, jos esimerkiksi tätä Uskarinkosken suunnasta, jos haluttaisiin sieltä vaikkapa 8 kuutioita tai jotakin, jos sitä koko huoman läpi halutaan johtaa. Luonnonmukaisessa huomassa se voidaan myöskin muotoilla niin, että siellä voi olla erilaisia virtaamia. Voi olla tärkeää nousua, joka kestää sen, että siellä onkin vähän enemmän virtaamaa, koska se profiili voidaan muokata niin, että siellä on se tietty perusvirtama profiili ja sitten se voi leventyä se huomioon. Tässä on sitten, meillä oli tässä hankkeessa intressinä selvittää näitä sivuvesistöjä, että miten niitä voitaisiin saada tuotantoon. Ja sen takia tässä esitettiin tämä mahdollinen haarapaikka tänne Huovisenojan suuntaan, tänne idän suuntaan. Eli siinä on hyvin tällaista mukavasti viettävää aluetta, johonka saataisiin sitten lisääntymisalueita. Eli sekä lisääntymisalueita tähän Ohi-Suomen puolelle, joka tulee tältä, tämä laskee tänne voimalan suuntaan, että siitä toiselle suuntaan. Ja se haarauman idea olisi siinä, että kun kalat tulee tänne Ohi-Suomaan, kutevat siellä, osa jatkaa ylös, niin ne poikaset voi sitten siirtyä esimerkiksi tänne Huovisenojan suuntaan, koska nehän hakee sitten niitä habitaatteja. Niitä on alukselle tiheästi, mutta ne hakee sitä omaa elinympäristöä siellä. Ja sitten täällä säännöstelypadolla olisi eri vaihtoehtoja. Voidaan tehdä joko erillinen uoma täältä padon vierestä, ja sitten niitä tulee sitten tämän padon takaa, tai sitten käyttää tätä nykyistä allasta, jolla on näin vanhaa koskipohjaa. Ja todennäköisesti pitäisi sitten johtaa tänne kohti tätä säännöstelypatoa tai pienvoimalaa tähän suuntaan. Sitten vastaavasti ylempänä tämä Maalismaan kuivauomat 123 hehtaaria yhteensä koskee. Siinä on jätetty pois tämä välialue, joka on aika suvantoa. Ja siellä on sitten mun mielestä niin joka tilanteessa tarvittaisiin kalatie tai ohitusuoma sekä säännöstelypadolle että tänne voimalalle. Tässä niin peruslähtökohtana. Ja tässä on Maarismaan voimalaitoksen ohitussuomasto, jota tutkisteltiin jo silloin, kun tässä on nämä mainitut ulkomaalaiset Suomessa ja olin siinä mukana silloin esittämässä näitä ensimmäisiä linjauksia, niin tässä on sitä joka jalostettu tähän 2015 julkaisuun. Eli sieltä saadaan tämmöinen mutkitteleva ohitussuoma ja alapää sitten voimalalle ja siitä voidaan sitten saada myöskin haara Marttimajokeen. Tämmöisiä on kansainvälisesti esiintynyt tämmöisiä, että mitenkään ainutlaatuista ole tämmöinen ehdotus, vaan tässä tietenkin sitten pitäisi miettiä se, kuinka paljon johdetaan voimalalle päin ja kuinka paljon tarvitaan haaraan. Sehän ei tarvitse olla kovin iso tämmöisen piirtein, mä sanoin, että puoli kuutioita suurin piirtein. Niin silloin saataisiin sitten myöskin Marttimajoessa, sen vesi olisi tietenkin sitä yhtymäkohdasta alaspäin osittain pääoman vettä, todennäköisesti kiinnostaisi myöskin valmistavallisesti nousuun Marttimajokeen, mahdollisesti osa sitten jatkaisi Taimenet ja muut ehkä Marttimajokeen. Sitten Maalismaalla muita ohitusuomia, on tämä säännöstelypadon uoma säännöstelypadon alle, mutta siellä nyt sattuu olemaan tällainen luonnonpuro, sitä voitaisiin tehdä haara myöskin vähän alemmaksi, ja sitten siellä on tämmöinen toisena sitten tällainen luonnonpuro padon varrella. Tämä ei ihan toiminut, tämä kutsui kovin hyvin tässä näyttönä, mutta siellä näytti kuitenkin tämän. Se menee levävalmen kautta siitä. Joo, siinä on tietenkin sitten jo sitä ylempi tuolla. Siihen tulee tietysti kysymys, että kuinka seisovaa se vesi on, niin pitäisi sitä muokata sitten, että onko siellä haukia ja muuta. Se on oma kysymyksen. Mutta kuitenkin tämmöisiä mahdollisuuksia on. Sanoisin, että aika pienillä virtaamilla. Jos me puhutaan ympäristövirtaamista, niin tämä pitäisi niin kuin tarkastella kokonaisuutena, että mikä on millä virtaamalla missäkin tapauksessa saadaan kuin tällaista hyödyllistä habitaattia. Sitten Kierikkikoski, 27 hehtaaria ja ohitusuoma Kierikkiojan kautta. Ja sitten taas Voimalan ohitusuomasto, siellä on vähän ahtaat paikat, siellä asutusta ja muuta, niin saadaan se yläpää sieltä padon takaa mukavasti. Siinä on 1,6 kilometriä ja sitten taas Nauruanojaa. Täältä on tämmöinen yhteys ihan suht tasasta maastoa siellä sopivasti viettävää. Sitten Pahkakoski, koskialue päälle 2 hehtaaria ja ohitusuomasto
Tässä on vastaavasti vielä, saadaan siitäkin yhteys Naurianojan 2,4 kilometriä. Ja sitten täällä on eri vaihtoehtoja tämän varsinaisen Galatia-ohitusuoman yhteydessä. Siitä saadaan myöskin tätä padon sivua tänne, yksi tällainen haara. Ja sitten taas säännöstelypadolla, tämä perusohitusuoma menisi tänne säännöstelypadon alle, mutta siellä on myöskin luonnonpuro, joka menisi tämän Pahkalan kylän kautta. Eli siellä on tämmöisiä erilaisia vaihtoehtoja, jotka voitaisiin periaatteessa tietenkin toteuttaa myöskin vaiheittain, niin tehdään se, mikä tarvitaan ensin kalan kulun kannalta, mutta helposti voidaan saada näitä muita uomia sinne tehtyä. Haapakoskella on 15 hehtaaria, tietysti tässä on nämä ohitusuomistot säännöstelypadolle ja voimalalle. Tässä on tämä kokonaisuus Iijoella, eli koskijuomien kunnostus ja ympäristövirtaimat tavallaan ykkösenä. Saadaan lisääntymisaluetta, tai se on yksi toimenpidetyyppi. No sitten on ohitusuomat voimalaitokselle ja säännöstelypadoille, ja sitten kolmantena nämä yhdysuomat, myös sivujokien kautta. Ja tämä vastaa tämmöistä kansainvälistä näkökulmaa haittojen lievennyshierarkiasta tai kompensaatiohierarkiasta. Ykkösenä on suojelu ja ennallistus. Tarkoittaa siis alkuperäisten koskien suojelu. Ja nehän olisi pitänyt oikeastaan suojella ympäristövirtaimalle alueelle. Mutta tässä tapauksessa on ennallistusta tai kunnostusta. Eli palautetaan se, mikä on helposti, suhteellisen helposti palautettavissa. Sitten on haittojen lievennys, eli vaellusyhteyksien korvaaminen tai luominen, ja en puhu sen takia tässä vaan pelkästään kalaa teistä, vaan siitä, mikä vesikuntadirektiivin näkökulmasta on se peruslähtökohta, eli vapaat vaellusyhteydet kaikille lajeille. Ja sitten sen lisäksi korvaavat lisääntymisalueet, joilla korvataan niin paljon kuin mahdollista sitä, mikä jäi alueen padotuksen alle tai kukokkorakentamisesta. Kolmantena on sitten tämä elinympäristöjen kompensaatio samalla valuma-alueella. Eli siellä tulee nämä yhteydet sitten näihin sivuvesistöihin, koska niiden arvo samalla paranee. Ja ne korvaavat sitä, mikä jäisi tavallaan pysyväksi sinne parannuksen alle. Alasvaatukset oli jo puhettakin, että sitä tarvitaan, mutta minulla on tässä lopussa tämä idea vaan tästä ohjausraajoista myös muualle ohitusvoimen yhteyteen. Tämä oli kysymyksenä. Miten ne voitaisiin saada toimimaan tänne altaasiin vähän kauemmaksi, esimerkiksi tämmöisen, aina tämmöisen ohjausryhmän alapuolelle, niin että ne ohjaisivat sinne paremmin. Tämä on kysymys. Sitten tässä on laskettu näitä ohjausryhmien hyötyjä. Tähän on saatu jostakin kirjallisuudesta, että siellä on ollut alajouksilla 1000 hehtaaria koskia, ehkä sitten toiset 1000 on siellä keskijouksilla tällä hetkellä. Ja tästä kun laskee tällä tavalla näitä, niin saadaan 30% ympäristövirtaimana on näiden kuivavoimien osuus. Ja jos niihin saadaan tämä 400 smottia hehtaarilta, joka vastaa luonnonvesien hehtaarituotantoa, niin silloin saadaan tämä 142 000. Ja Oito-Suomessa on nyt laskettu, että saadaan selvästi isompia tuottoja näiden tiheysien perusteella, mistä tuossa on niitä perusteluja, jos se saadaan toimimaan. Ja tämä on kysymys tietysti, miten se toimii lohelle ja näissä oloissa niin poispäin. Joka tapauksessa saadaan määrä, joka on 50% siitä, mitä nyt istutetaan. Siis tästä se on tämä 338 000 tällä hetkellä. Ja jos sitten ajatellaan sitä, että nämä on vielä elinvoimaisempia kuin nämä istutuspoikaset, niin niiden varsinainen teho voisi olla yhtä iso ja jopa suurempi ehkä kuin näiden istutuspoikaset. Ja sen lisäksi tulee sitten se tavoite, mistä ollaan täällä painotettu tähän mennessä, eli tämä kalojen pääsy sitten keskijuoksulle. Mutta tässä onkin se idea siitä, että kompensoidaan se, mikä on nyt niin kuin hävinnyt ja tuhoutunut tällä nimenomaan tällä tärkeällä lisännysalueella alajuoksulla. Ja sitten vielä tämä kokonaiskompensaatio. Siitä on ollut keskustelua, että onko tämä istutusmäärä ollenkaan riittävä verrattuna alkuperäisen luonnontuotantoon. Se pitäisi arvioida vielä erikseen. Ja tulen tässä sitten näihin johtopäätöksiin, että tämä vesivoiman merkitys säätövoimana, jota tietenkin vesivoimapuoli korostaa, niin sitä pitäisi arvioida avoimesti ja monipuolisesti. Ja että tämä jokien ekologia, se tarvitsee vapaata läpikulkua ja ympäristövirtaimia. Eli joka tapauksessa tämä säätöenergia-idea tarvitsee, säätövoiman käyttö tarvitsee rajoitteita.
Ja ne pitää vain yhdessä sopia, ja ne tulee varmaan sitten, ne tulee varmaan lupaehtoihinkin. Ja sitten nämä kunnostetut huivaluomat ja lisääntymisalueena toteutetut ohitusluomat, ne voi korvata aika paljon rakennettujen jokien menetyksiä. Ja tämähän on juuri sitä, mikä on vesipuitedirektiivin vaatimus, ja myöskin komission vaatimuksia. Ja tavallaan sitten vasta kehittymässä olevaa ekologista kompensaation lainsäädäntöä. Siitähän on hallitusohjelmassa kirjaus, että tutkitaan ekologista kompensaatiota. Ja se varmaan tulee sitten eri lakeihin myös. No sitten tämä vapaaehtoisuus, velvoitemuutokset, siitä nyt on tuore ilmaus avista tullut. Eli nämä lupavelvoitemuutokset varmaan on se ykkönen, nyt sitten tässä vaiheessa katsotaan, kuinka paljon sen sitten niitä tulee. Ja ne on sen takia tärkeitä nämä lupaehdot, koska on ilmennyt, että nämä vapaaehtoiset hankkeet, ne ei aina näytä edistävän kuin varsinaista ekologista tilaa, siis sen parantamista. No sitten tämä elinkierron kehittäminen, se olisi tärkeää nimenomaan näillä rakennetuilla osuuksilla ja sivuvesistöissä, ja silloin tuli tämä meriyhteys lähtökohta, ja siitä ollaan varmaan yksimielisiä. Ja tämä näkökulma sitten vain näihin luonnonmukaisiin ohitusluomiin, koska niissä on monipuolisia hyötyjä, ne on muunneltavia ja myöskin täydennettäviä tässä ajan mittaan. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Nyt on sitten niin sanotusti sana vapaa. Ja tehdään vaikka sillä, mä uskoisin, että tässä tulee jonkun verran kysymyksiä ehkä esitysten tekijöille. Ja jos teillä on mahdollisuus kerätä johonkin niitä kysymyksiä, niin saadaan mahdollisimman monelta kysymyksiä ja kommentteja. Sitten teidät Parimari on tästä jo napannut ja muitakin käsiä, jos nousee ylös, niin mä tästä järjestetään paina mieleen. Oikeastaan, oliko niin, että meillä oli 8 asti tämä tilanne? Joo, kyllä. Joo, eli Mika jatkaa sitten jossakin vaiheessa. Lähdetään käymään heti, niin mitä enemmän ehditään keskustelemaan kysymyksiä käydä, niin sen parempi, olkaa hyvä. Ja hei, tässä on aika miehinen porukka ja uskoisin, että suuri osa armeijan käyneitä, armeijassa tuttu lausun, mitä mä joskus noissa kokouksissakin sanon, että puhuttelu, esittely, asia. Puhutella ei tarvitse, kun tämä ei ole virallinen kokous, mutta jos se esittely ja asia, niin se on erittäin. Herra Vääpäli. Täältä Iistä ja Iijoki-suunta. Yksi asia, mitä ensimmäiseksi sanoa, ettei unohdu. Eli tämä jossakin asiassa rakennettu ympäristö on paljon parempi kuin nykyiset joet. Eli kun meillä on rakennettu vesistö, säännöstely, pato, sieltä saamme vettä niin paljon kuin tarvimme. Toivottavasti saamme niin paljon. Meillä on jopa uivassa koskessa tukkilaiskilpailu. Ja nyt tällä hetkellä 1,5 kuutiota vettä tulee siihen vanhaan uomaan. Ja kun Mirko laskeskelee ja viisaat laskeskelee näitä tuotantotavoitteita, niin tuolla tavallisessa joessa on tilanne se, että toisena vuonna vettä ei ole ollenkaan, se on edes kuiva. Ja sitten toisena vuonna, niin kuin tänä vuonna, on hirveästi vettä, kaiken maailman tulvia ja muita. Se on joki on mettissä. Jos lasketaan se keskituotto, niin silloin me tiedämme, rakennetussa ympärissä on tietty määrä, tulee sitä voimastua. Se on se mikä pitäisi myös näissä kaikissa yhteydessä muistaa samaa. Ja Jukka Jorvola, aika tämä Mirko muistanut sitä sanoa. Toivotamme, tehtäisiin edes yksi ympäristövoimalaitos, joka tehtään tuonne Raasakan säännöstelypalolle. Eli sieltä saa vettä tarpeellisen määrän. Siinä tosi menetetään, oma yhtiömies istuu tuossa, niin muistetaan se, että menetämme jonkun verran. Siinä on ympäristövoimalla 35 kuutiota vettä menee sieltä, tai 20, tai on se 10-20, niin se on hyvä, olemme tyytyväisiä. Mutta näihin asioihin, mitä Mirko sanoi, ensinnäkin 2008 on aloitettu, nyt on 2020. Ei ole se tiedä, mikä tilanne on. Jokaiseen voimalaan
arvaan 10 miljoonaa menneen sitä rahaa. En mäkään tiedä, että toimiiko ylös tai alaspäin, niin se on se, niin se, että ihan äkkiä vetäitä asioita ei saa aikaa. Ja uskoisin, että se ensimmäinen kalatiivi on vielä, kun tuo 10 vuotta kuulemma sanon tutkija, kun ensimmäinen kalatiivi silloin on pieni toimi. Mirko sanoi 2016, kuljimme vanhan luoman rannalla, olin mukana, tehtiin tätä lukee selvitystä. 10 kuutiota oli vettä. Ja näiden meidän, itsekin on tämmöinen positiivinen näissä asioissa, niin nämä meidän asiantuntijat sanoo vanhan luoman rannalla siinä vaiheessa, että ei siellä voi olla oikeastaan tuota luonnontuotantoa eikä lohelle soveltuvaa tuotantoalueita. No, 2017 tehtiin Raasakan voimalaitos tai tuo voimayhtiö ja jakokunnat ja kunnan kanssa vanha oma sopimus ja 2017 aloitettiin ja kuinka ollakaan, niin itsekin olin kovasti yllättynyt, mieluisesti yllättynyt, eli lohi lisääntyy Iijoen vanhan luoman varrella ja aika pienillä vesimäärällä ja, ja siellä on niitä säilyneitä kutualueita, joita oikeastaan kukaan ei siinä vaiheessa usko, että siellä voisi ollakaan. Eli 3 vuodessa on saanut ihan konkreettista aikaa. Meillä on muuta tätä tehty aika pitkästi, eikä ole saanutkaan. Tämä ympäristövirtaama, jos ja kun me saamme tuonne vanhaan oma, niin sillä tämä ratkaistu on tämä. Ja Raasakan voimalan kalatie, niin siinä vaiheessa se on aika turha, koska kaikki kalat menee tuonne vanhaan uomaan. Ja siellä vanhasta uomasta säännöstelypalolta ylle jakkukylään riittää kaloja sen jälkeen. Ja mulla olisi kuitenkin pitempäänkin asiaa, mutta kun yritän pitää, niin Kati Jurkko on tuossa ollut meidän vanhalomahankkeen hyvä tiedottaja, ja siellä on Facebook-sivun pikkanollinen nimi, mä muista mikä meidän sivut on, niin sieltä löytyy hyvää kuvaa vanhalomahankkeen tuloksista, ja tosiaan on nyt sitten saatu luontaista lisääntymistäkin aikaan ja tosiaan 3 vuodessa. Kati, mikä on Facebook-sivu? Katsotaan. Uiskarin kalatie, Iijoen vanha luonnon uoma. Sieltä löytyy. Kyllä. Siinä ei varsinaisia suoria kysymyksiä tullut, mutta evästyksiä sitäkin enemmän. Ehkä vähän Mirkolle kysymyksen tynkääkin, mutta painetaan näitä mieleen. Ole hyvä. Kiitoksia. Tuohin on Jukka Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta. Mä voisin ehkä vähän vesiviranomaisen puolesta valottaa tätä tilannetta. Ensinnäkin kiitokset kummallekin esittelijöille hyvästä esityksestä, varmasti kaikille miettimisen aihetta siellä. Ehkä näitä ei kannattaisi niinku vertailla keskenään ja niinku tehdä semmoista tavallaan niinku pistää näitä kilpailemaan keskenään, että kummassakin on niinku erittäin hyviä esityksiä jatkoa varten, mutta palaisin siihen, Jukka viittasikin lyhyesti siihen merkittävään haittaan, että 2014 astui voimaan laki vesienhoidon ja merenhoidon järjestelystä, ja siellä mainitaan tosiaan tämmöinen, että ne toimenpiteet ei saa aiheuttaa merkittävää haittaa vesistön tärkeälle käyttömuodolle, joka Iijoen tapauksessa on tietenkin tuo vesivoima. Ja se nyt tietenkin rajoittaa sitten vesiviranomaisen keinoja niin kuin, tavallaan niin kuin edistää tiettyjä hankkeita. Totta kai tämmöistä niin kuin etuvertailua tehdään kaikista hankkeista, mietitään sitä kustannustehokkuutta ja näin päin pois. Ja tuossa Iijoella vanhan luoman osaltahan 2016 tehtiin se selvitys, jota Mirko esitteli tuossa. Ja siinä oli tosiaan se 30 miljoonaa, mikä Maveplani laski siihen, niin siihen ei kuulunut vielä se kalatie. Eli se oli osittain pohjapatojen purkaminen, se vesitys, jonka osuus oli todella suuri ja sitten se pienvesivoimala. Tosin 230 kuution virtaamalla ei puhuta enää pienvesivoimalasta, että se oli ihan oikea voimalaisuus. Mutta kaikki tämä, se rajoittaa hyvin paljon viranomaisen mahdollisuuksia painostaa toiminnanharjoittajaa ryhtymään tämmöisiin toimenpiteisiin, jotka aiheuttaa eittämättä merkittävää haittaa sille käyttömuodolle. Se on liukuva käsite, se merkittävä haitta, mutta tämmöiset niin 20-30 kuutiota, niin jokainen ymmärtää, että se niin kuin tuntuu voimayhtiöllä ihan varmasti. Se on ihan selkeästi niin kuin merkittävä haitta, sitä ei voi niin kuin päästä yli eikä ymmärrä. Ja sen takia tämmöiset yhteistyöhankkeet, mihin Matiaskin viittasi tuossa alussa, missä niin kuin kumpikin voi voittaa jotakin,
niin ne on niin meidänkin kannalta hyvin tärkeitä. Vaikkakin niissäkin hitaasti saadaan niitä tuloksia aikaiseksi, mutta ne on niin semmoinen tapa joilla niin kannattaa edetä. Ja mä oon ympäri Suomea näiden voimayhtiöiden kanssa tekemisissä ja yhteistyöryhmien kanssa tekemisissä Iion tyyppisissä isoissakin vesistöissä. Mä voin sanoa, että teillä on Iolla ihan poikkeuksellisen hyvät edellytykset tämmöiseen yhteistyöhön. Mitä on jo nyt tehty Iion erilaisissa hankkeissa, Lauri vetää siellä niitä, niin ihan poikkeuksellisen hyvät edellytykset yhteistyöhankkeelle. Että jatkakaa sillä linjalla, eikä asetelko näitä niin vastakkain näitä hankkeita. Kiitos. Hyvä, kiitoksia ja sitten vielä seuraava. No niin, mä olen Eero Riistä ja Mirkolta kysymys, että sä puhut 30 miljoonasta, että koskiko se kaikkia voimaloita, kun mä laskin, mä en ole mikään vesi-insinööri, mutta lasken, että 20 kuution juoksuksella maksaa kesäaikana se vesi 200 000 euroa. Ja sillä saadaan jo tuonne melko paljon kaloja tuonne sääntelyn Pavolle, joka haluaisi mennä jakkukylmään. Niin semmoinen tilanne, että se lukema, niin oliko mun lasku suunnilleen oikea. Ilman, että siinä on mitään purkamista näistä se on purkamista. Tässä mulla on toisapana oli Kalevassa juttu, kun Karolakki-lähetöstä Oulusta kävi Helmissä. Pyrki saamaan niin kalatiehommia Oulussa liikkeelle, vaikka siellä on kalatie. Mutta he totesivat, että se ei pellaa, että he ovat luonnonmukaiset kalatie, niin kun ohitus huomasi jostakin päin menemään, että tämä voimallisen kalatien, niin kyllä mä pidetään, että ei siihen kannata sijoittaa niitä miljoonia, mitä se tulisi maksaa. Mutta kysymys Mirkolle, oliko se Haluaako kumpi haluaa vastata? Mä voin vastata siihen vesi, tai veden hintaan. Sehän lasketaan, tuolla vesilaissa on määritelmä, millä tavalla se lasketaan. Ja tässä tapauksessa oli määritelty ympärivuotiseksi, joka sitten kerrotaan 20 pääomitetaan vielä, niin siitä tulee iso lasku. Vielä kommentti, jos ja kun se oli laskettu aika hyvinkin isoksi, ja jos ja kun siinä oli se voimalaitos, niin sehän tuottaisi myös sitten, että se ei olisi pelkästään menua. Ja tämä laskentatapa, mikä tosiaan 30 miljoonaa on saatu, niin sehän on aika, se on niin kuin näin. Ei missään nimessä siitä niin kuin voi käyttää ihan oikeana lukuna kyllä, jos pitää ihan uudestaan opeta se laskemaan. Kyllä, arvioita on monenlaisia. Sitten oli siellä. Joo, minä muistin, että minä olen 58 syntynyt ja asun vanhassa luomassa, eli Merikosken rannalla, mikä on rautatiesillan alapuolella Merikoski, jos joku tuntuu. Nykyään se on Kaunen pato, mikä on ympäristörikos. Se on hirveän kivillä ja ollut kymmeniä vuosia. Ja nämä on muuten tosiaan vanhomman miehet, mua aikuisemmin, minä nyt puhun, niin tämä vanha oman tila on semmoinen, että ne on jätealtoja. Että mä ihmettelen sitä, että nyt kun puhutaan kalasta, niin ymmärrän, että se on tärkeä asia, mutta jokinhan täytyy saada kuntoon ensin, no, sen kaikki tietää. Mutta että tosiaan nämä on liettynyt nämä vanha oman altaat ja siellä on tätä suomuttaa tulee, se on ihan ruskia, mälliä, kun lähdet uimaankin, kun sulla käy jalka pohjassa, niin sieltä nousee, niin kuin tässä vanhassa luonsa, niin tulee. Että mä ajattelen, että ne on tosi huonossa kunnossa, että kuka tutkii tämän vanhan oman vesistön tilan. Se on ihan, mun mielestä se on ihan kestämätöntä, että se on pakko ruveta jossakin vaiheessa laittamaan, koska se on Pohjolan voiman ansiva on tämä, että Pohjolan voiman Aaro Horsma oli mun tykönä ja hän on Pohjolan voimalla töissä. Meillä oli yksi korvausasia, niin minä sanoin Aarolle, että on johdattelema kysymys, mutta mä sanoin Aarolle, että eikö se ole totta, että Pohjolan voima on tuhonnut tämän joen. Aaro sanoi, että kyllä se näin on, mutta se sanoi, että mutta hän ajattelee, että tämä turvetuotanto, että ne huljauttaa aina kevätuuvia aikana sieltä tähän jokkeen, mutta ja kalastajat tietää, jotka pyytää tuolla kallaan, niin se humus ja se liete, niin se on että sen takia mun mielestä se pitäisi ruveta pohjalla vaan ottaa tiukille, koska se on tuonut tämän joon.
niin mä en ymmärrä sitä, että minkä takia, niin kuin, joka on tuonut joen, niin se siirtää niin kuin, korvausvastuun meille veronmaksajille. Kerro sinänsä. Kiitos. Ehkä hiukan hankala minulla ottaa tuohon kantaa, mutta varmasti se, että ennen kaikkea sodan jälkeen me tarvittiin kovasti. Nyt ei puhuta enää siitä, vaan nyt tavallaan on vuosikymmenen hirveitä pääomia. Miksei se tänne joelle laita, niin, että me ihmiset, se ei ole ainoastaan niin, ympäristöteko, vaan se on henkinen juttu. Tuo joki on aikoinaan ollut niin, meidän niin, henkilöiden, niin, Lansaka ei ole aikanaan kirjoittu niin, yliin, että miten se on niin, vaikuttanut niin, tämä rakentaminen. Niin, onko ihan oikein, mulla meni palomukas pikkusen hankauksena. No ei se ole viime, kun sehän niin kuin juoksuttaa meitä niin pässiä ja nanosia koruttoon niin koko tämän homman. Sillähän tämä ei kunnolla olla eteen. Kiitoksia. Hyvä. Otetaan tähän Mirko ja sitten jos Jukka on vai johonkin kommentoja sitten jatketaan. Joo, kommentoin vähän niin kuin useampaa puheenvuoroa. Ja jatkan tavallaan sitä, mitä Jukka... Anteeksi, Mirko, nostatko ylös? Joo, anteeksi. Useampaa puheenvuoroa oikeastaan ajattelin vähän siihen Jukan, että ei pitäisi vastakkainasettelua tähän luoda. Ja niin kuin se, että esimerkiksi mikä kalatieratkaisu tehdään, niin olennaista on, että ne kalat saadaan sinne kalatieen. Se, että onko se luonnonmukainen tai tekninen kalatie, ei loppupelissä ole niin ratkaiseva. Luonnonmukaisen kalatien ei kovin isoja poikastuotantoalueita voi tehdä, jos mietitään vaikka tuota Raasakan luonnonlaitoksen kohtaan. Ja toisaalta sitten nämä vanhat uomat, niin ehkä pitäisi miettiä sitä, että mikä on semmoinen toteuttamiskelpoinen ja mikä voisi olla se vesimäärä, mikä niissä voisi mennä. Että jotenkin tuntuu kaukaiselta, että yhtäkkiä niissä kaikissa vanhoissa omissa olisi 36, joita vaikka kuinka toivottaisiin. Että se ei ehkä ole tapahtumassa kuitenkaan tässä ihan lähivuosina semmoinen. Mutta tämä Raasakka on hyvä esimerkki siitä, että se kuitenkin nykyisellään jo on jo jonkunlainen ympäristövirtaama. Jos semmoinen on muissakin padoissa, ehkä joskus sitä voi keskustella luomuyhtiön kanssa. Ja olennainen, mikä mun mielestä unohdetaan tässä keskustelussa, on talvivirtaama. Ja sitä pitäisi miettiä, että nyt mä ymmärrän, että se on voimayhtiölle sitten taas niin kuin haaste varmasti se talvivirtaama. Mutta Raasakassakin periaatteessa kesävirtaama tietyllä osin voi olla riittävä, varsinkin kun on tätä lisävettä laitettu. Mutta talvivirtaama on melko pieni ja se voi aiheuttaa suurta kuolleisuutta niin kuin poikasessa ja tavallaan ne hyvät tulokset, mitä voidaan saada kesällä aikaa, mihin Risto viittasi, niin kuin vesittyä oikeastaan sillä, että ei ole talvihabitaatteja. Ja tavallaan sitä voisi miettiä, että onko se niin kuin realistista vaatia nyt yhtäkkiä 35 kuutiota joka paikalla. Minusta ei. Se voi ehkä olla tulevaisuutta, mutta ainakaan nyt se ei ole tapahtumassa. Ei ole mitään merkkejä sen suhteen, että näin tapahtuisi. Mutta se, että voisiko jossain, vaikka nyt ennen Raasakassa olla hieman suurempi sen virtaama kesällä, mitä se nyt on vapaaehtoisesti ollutkin, niin sitten miettiä sitä talvivirtaamaa, että voisiko sitä pikkusen kasvattaa. Ja pikkusen muokkailla niitä pohjapatoja paremmaksi tehdä kutupaikkoja ja katsoa, että minkälaisia tuloksia sillä saadaan kasvaa. Se olisi ainakin tällaista nopeata toimintaan voidaan saada jo sitä smonttituotantoa sitten synnytettyä oikeasti. Niin nythän näet, missä niitä on nyt niitä smontteja siellä, niin ne on aika jyrkkiä ne kynnykset. Ja, eli siis ne on, niin kuin, se on niin kuin tavallaan tuhlattu se korkeusvero sellaiselle pienelle matkalle. Ja vaatisi niin kuin niiden kynnysten levittämistä ja laajennetaan. Ja siinä on kyse optimoinnista. Ja niin kuin puhun sitä mallinnuksesta ja teillä siellä tai sanotaan, että PVOssa tunnetaan nämä mallinnukset oikein hyvin ja olisi kiva oikeastaan saada sitten kipinä kosken käyttöön. Millä eri virtaamilla niitä siellä silloin sitten ajettiin ja ei varmaan jokaisen tarvitse 35 kuutiota, siellä on kapeampia koskiomia, joilla voi varmaan riittää parikymmentä tai ehkä vähemmänkin. Mutta tästä on tehnyt joitakin kokemuksia, eikä ei ollut kovin isoja ne kuutiomäärät siellä. Ei muuta kuin leveyden mukaanhan niitä voi sitten kertoa vaan sitä määrää. Näyttäisi sillä perusteella, että 10 kuution virtaamilla saadaan jo melkoista koskia, mutta että kuinka hyvää habitaattia se on. Sehän pitäisi vaan sitten ihan seurannalla selvittää.
mallinnuksella voidaan selvittää siinä suunnitteluvaiheessa, kun päätöksiä ruvetaan tekemään. Hyvä, ne varsinkin päättäjiä kiinnostaa aina ne kustannukset ja sen takia olisi erittäin hyvä. Ja varmaan niin kuin kaikkia osapuolia kiinnostaa kustannukset ja tuota, sen takia niitä hyvää selittää. Tässä oli Hannulla ja sitten oli teille ja oliko siellä jollakin äsken? Siellä. Joo, Hannu Kaista Jakkukylästä ja lyhyt kysymys vai edellisen hallituksen myöntävä oli se 2 miljoonan rahoitus tälle vaelluskantojen palauttamiseksi tähän Iijokeen, niin oli hyvä, jolla saatiin tämä homma tavallaan käyntiin ja alettiin selvittelemään tätä touhua ja tämähän ei tietenkään hetkessä ratkia ja se pitäisi saada tämä touhu jatkumaan, niin kiinnostaa se, että onko tälle nykyinen hallitus myöntänyt uutta rahoitusta ja millä tavalla tämä pystyy tämä kone tavallaan käynnissä, että homma jatkuu. Hyvä, Mirko vastaa sen kohta sitten teille. No niin, minä olen Reisisen Jaakko ja Muhokselta Aulio-rannalta ja tulin vakoilemaan tänne, mitä Iijokelle kuului ja näyttää kuuluvan kuitenkin paljon enemmän hyvää, mitä Oulujoki harrastaa niin alakusuoralla. Ja mä edustan tämmöistä kansalaisvaikuttamiskanavaa, että me ollaan Kyöstin kanssa rakentamassa tämä Oulujolle. Ja se niinku mun mielestä niinku koko Pohjois-Pohjanmaan alueelle niin pitäisi ottaa sellainen iso kuva, että mitä nämä niinku molemmat joet on vähän tämmöisiä niinku hiljennettyjä jokia, että meidän pitäisi saada ne taas niinku kukoistukseen ja ääneen, että kun katsoo esimerkiksi Muhoksella kuntastrategiaa, niin siellä ei ole minkäänlaisena mahdollisuuksena ollut. Ja Oulujoista ei puhuta niin kuin yhtään mitään. Mä en tiedä, miten se teillä isä on, mutta pitäisi saada niin kuntalaisten niin kuin tietoisuus siitä, että meillä on hienot joet ja niissä on paljon mahdollisuuksia. Ja myöskin niin kuin muitakin mahdollisuuksia kuin tämä kalastuspuoli. Että se on niin kuin koskimatkailu on iso juttu. Jos me saadaan niin kuin Merikoski laulamaan siinä Kosken kohina aikaa, missä koko kaupungin identiteetti muuttuu. Meillähän kuitenkin koko niin kuin Pohjois-Pohjanmaan alueella on se haaste, että meidän vetovoima hiipuu. Meidän pitäisi käyttää tätä luontoa paljon voimakkaammin niin kuin vetovoiman lähteenä. Tämä on paljon isompi asia kuin tämmöinen, just, että mitä tapahtuu yhdelle voimalaitokselle. Tässähän pitää niin kuin nähdä se pelikenttä, että voimayhtiöt, jotka niitä hallinnoja Espoosta ja verotulot menee sinne. Kyllä meidän pitäisi niin kuin Pohjois-Pohjanmaan ihmisenä olla kiinnostuneita niin kuin omasta niin kuin hyvinvoinnista ja verotulosta ja siitä, että täältä ei väki karkaa. Tänne Lappihan saanut jo sen muuttoliikki, että Lappiin muutetaan. Meidän pitäisi saada Pohjois-Pohjanmaan niin kuin sama homma. Eli kutsu seuraavaan kaikki Facebook-ryhmä, eli tehdään yhteistyötä, niin antaa loheen uida. Oulujärve on tämmöinen niin kuin ryhmä ja me nyt tässä on tulossa yhdistys ja mun mielestä meidän kannattaisi, ja huomenna Hautaerojen tapahtuma, nyt tulkaa kaikki sinne, saadaan tupaa täyteen. Niin tehdään yhteistyötä, niin kun me pitää saada massa tähän taakse, sen jälkeenhän vesilaki tulee muuttuu, kaikki muuttuu sen jälkeen. Hyvä, kiitos. Kyllä on ihan pienempi korjaus pakko näin oululaisena sanoa, että kyllä me nautitaan niistä Merikosken verotuloista sekä hyödyistä kaupungin jopa suoraan veroprosentin muodossa, mutta että toki viittasit varmasti näihin kolmiin ja muihin. Se paikallinen hyöty on jonkun verran pienää. Mutta siellä oli seuraava ja sitten taas. Joo, palasin vain Jarmo tuosta Maalikmaasta ja tunnen jotenkin, että minussa virtaa hieman Iijoen vettä. On kotiseutu rakas ja jokin on ollut aina tärkeä. Semmoinen kysymys, oletteko te tutkinut, miten ne smoltit liikkuu? Liikkuuko ne parvissa vai onko ne yksilöitä, kun lähtee alaspäin tulemaan? Niistä niin kuin parvia muodostuu usein. Joo. Sitten toinen juttu. Isojakin parvia. Oletko tutkinut, minkälainen on kuolleisuusprosentti, kun ne menee turbiinin läpi hokaan? No se vaihtelee hyvin paljon, niin kuin, riippuen mikä pato on kyseessä ja mikä joki kyseessä, mutta siis voi olla hyvin minimaalista
kuolleisuus tai sitten voi olla todella merkittävää, että Ijoilla se ei ole aivan niin kuin pahimmasta päästä, mutta siellä on iso ongelma se, että ne ei välttämättä edes mene sinne, tosiaan ne jää niin yläaineeseen. Sitten vähän sarkastinen loppukommentti. Raasikan voimallisesti valmistu aikana, niin maalismassa jos isänsä tulmasta, että onpa hyvä homma. Loppuu tämä iäikunnan tappelu Lohjasta tällä kylällä. Tappelu on varmasti puhutaan, se kokonaan loppunut, niin muuttanut ainakin muotoa. Mutta seuraavaksi Mirkolle näin muutamia kysymyksiä, mutta niin kuin alussa totesin, minun pitää valitettavasti nyt lähteä Oulun suuntaan seuraavaan tilaisuuteen. Mutta mä kiitän ensinnäkin lämpimästi, että tulitta ja myös tästä keskustelusta, kysymyksistä, joita tähän mennessä olet esittänyt tästä hengestä, ja tällä hengellä on mun mielestä erittäin hyvä jatkaa eteenpäin ja rakentavasti viiä asioita. Ennen kuin lähdettiin, saako kommentin Luoksen mies kysyä? Joo, hyvä. I-kunnalla on erittäin myönteinen asenne Punaisjärvi ja Aivarkoski, mutta nämä Oulun päättäjät ei ihan ole sillä tavalla suhtautuneet tähän Iijokeen niin kuin ja myös Iijon panella, että terveisiä sinne Oulun päättäjille. Sanottaisiko näin, että Oulussakin kaupunginhallituksessa ehkä lähtöttiin tuulta Iijon suhteen, että on henkilöitä, jotka pitää sitä, että tämä osa Yli-Iitä on myös sydämessä asti osa Ouluakin, mutta sitten on ehkä semmoisia, jotka ei niin tunne aluetta. Sanotaan näin, että ei tunne samalla tavalla aluetta ja se suhtautuminen on sitten ehkä vähän erilainen, mutta evästyksenä viiän tämä eteenpäin. Teidän ei tarvitse vielä lähteä mihinkään, Mika jatkaa tästä, mutta Mirkolla oli noihin Hannu ja näin esille tulleisiin kysymyksiin vastaan. Kiitoksia ja ollaan yhteydessä. Joo, tähän Oulujokeen liittyen, niin en tiedä, onko kaikki vielä kuullut, mutta mahdollisestihan on käynnistymässä tällainen samanlainen visiotyö kuin mitä Iijoilla on tehty. Ainakin siinä ollaan rahoitusta toivottavasti hakemassa ja ehkä semmoinen tulee tosiaan semmoinen hanke. Silloin sehän on hyvä paikka, missä kannattaa sitten olla mukana niin kuin siinä vision luomisessa ja siellä varmasti mietitään myös vaelluskalaa asioita, mutta myös muita tänne. Ketkä siinä on toimia? Se on valmistellut. Kainuun ELY-keskus oli siinä valmistelemassa ja myös liitot oli sitten rahoittamassa sitä esiselvitysvaihetta. Ja varmaan tässä keväällä kuuluu sitten kyllä, että miten se lähteekö se käynnistymään, sitten on EU-rahoittamista annettuvaa myös käynnistymään. Ja sitten tähän jaksohankkeisiin, niin tuossa mulla vilahti se oma dia, kun oli vähän kiire, mutta on tosiaan nyt hankuteltu IO-jaksohanketta ja vielä ei olla hankehakemusta jätetty, mutta todennäköisesti jätetään. Katsotaan, miten tässä vähän niin kuin nämä kuviot tämän nykyisen hankkeen kannalta niin kuin selkenee vielä loppuvaiheen. Ja kuntarahoitusta on siihen haettu, ja itse asiassa Oulukin on jo kyllä myöntänyt rahoituksen, että sikäli hyvältä näyttää sen suuntaan, mutta meidän pitää vielä miettiä sitä kokonaisuutta pikkusen vielä, että mikä se budjetti on, niin miten tämä nykyinen hanke tästä saadaan loppuun, mutta ehkä tulee jo jatkohan. Kenen olisi seuraava kysymys, ole hyvä. Minä semmoista, että kun tässä jo puhuttiin, että jos ei se kalaporras ole, niin kuka ottaa vastaan? Jos ei tuu. Jos ei se toimi. Toi lähes nouseen ja tulee susiin, niin kuka ottaa vastaan? No vastaako tähän? Minä otan vastaan. No, en varmaan yksin, mutta mä luulen, että jos sellainen tilanne tulisi, että kalatie toimisi heikosti kaikesta suunnittelusta huolimatta, niin siinä on niin iso joukko ollut sen takana, että eiköhän siinä jonkunlainen yhteisvastuu tulisi kyllä, että varmasti voimayhtiö, Metsähallitus, ELY-keskus, LUKE, kyllä siinä varmasti olisi intressiä niin kuin sitä pistää sitten parempaa kuntoon, että iso joukko siellä on kuitenkin takana ja myös rahoittajat tietysti takana, että
ei sitä varmaan niin vastuuta siinä sitten pakoilla. No, jos tähän voisi jatkokysymyksen, tähän herran kysymykseen, että kuitenkin tässä sun esityksessä oli vähän samantyyppinen ratkaisu kuin monta tämän kalan kiinniottolaite tähän Raaskan alimman voimalaitoksen yhteyteen, niin miksi on päädytty siihen samaan ratkaisuun, kun nyt Muhoksella on kahtena vuonna huomattu, että se ei toimi, että tämä kiinniottolaite niin saa jonkun verran kaloja sisään, mutta sitten kun se yrittää nostaa ja ne kalat karkaa, niin miksi on valittu kuitenkin sama strategia periaatteessa täällä Raasikassa kuin Montassa, vai eikä sitten vaikka aiemmin on jo ollut, joilla oli näitä luonnonmukaisia huomioita, jotka on kansainvälisesti todettu toimivaksi Suomessakin, mutta sitten kuitenkin mennään tällä teknisellä ratkaisulla. Miksi tämä valinta on tehty näin? No joo, siis se on osin samanlainen kuin Monta, mutta se kiinniottohan tapahtuu Raasikassa siellä kalatien yläosalla, ei siinä ala-altaassa, mikä on nimenomaan ollut ongelma Montassa ja se tosiaan siellä yläosalla. Itse asiassa Montan tähän kiinniottolaitteeseen tosiaan uikalle ja se sinällään toimii jo pienemmillä virtaamilla ja oletuksena kyllä on, että Raasikassa kun lyödään vielä enemmän virtaamaa, niin kalat vielä paremmin hakeutuu sinne. Ja se kiinniotto tapahtuu vasta, kun ne on jo noussut periaatteessa sen kalatien niin kuin läpi, lähestulkoon läpi. Eli se on eri kohtaan laitettu sinne ja se on ehkä loogisempi paikka ja myös halvempi toteuttaa. Entä sitten jos jakkukyläläiskalvoista ei tulisi heidän vesialueellinen lohi, niin miten sitten jako tekee, tehdään, että kun niitä otetaan kiinni, että kuinka paljon siihen menee sen yläpuoliselle vesialueelle ja sitten kuinka paljon niitä yli siirretään sitä kiinniottolaitteesta. Jos tässä on tämä strategia kuitenkin yli siirtää tuonne Kyläjoen. No joo, totta kai varmasti osa kaloista yli siirretään ja osa voidaan katsoa, jos laittaa sitten menemään niin kuin ne jatkossa pitäisikin sitten luonnollisesti mennä vaan läpi siitä. Mutta ei mitään prosenttiosuuksia tietenkään vielä sovittu tai vastaavaa, että kuinka moni lasketaan läpi tai kuinka paljon yli siirretään. Se on tärkeintä, että niitä yli siirretään, koska pitää saada se luonnontuotanto käyntiin, että jos ajatellaan maalismaan aluetta ja nyt jos mekin tehtiin se selvitys, niin nykyvirtamillahan ei se niin kuin ole lohelle tietenkään kovin optimaalinen alue, jos siellä on kuutio vettä siinä maailman vanhassa omassa puolustasi vähän kuin Raaskassa. Eli se pitää sitten katsoa se tilanne silloin, mutta varmaan osa kaloista voi mennä ja tutkia niiden käyttäytymistä siinä sitten, miten ne jatkaa maailmassa. Todennäköisesti ne menee maailmassa voimalaitoksille muille siinä. Siinä on Martimo Joki ennen maailman voimalaitosta, joka on tälläkin hetkellä aika hyvässä taloudellisessa kunnossa. Koepalaitossa on löytynyt taimenta ja harjusta, joka joo, meritaaminen osalta mehän ollaan sinne viety myös vastakuoremista poikasia. Ne on ikävä kyllä aika lailla hävinnyt, paitsi joistain paikoista, mistä Martimon ja sivuturvasta on löytynyt. Niitä nyt selvitetään, että onko ne tammukkaa tai sitä paikallista kantaa vai onko ne niitä meidän istutuksista peräisin olevia kautta. Varmaan niihin viedään vielä jatkossa, kun Karin taas just lähtee, mutta viedään sinne meritaaminen. Ja meritaaminen nimenomaan se kyllä, sitä kannattaa niin jatkoselvittää, että olisiko siinä potentiaalia siinä markkinoijoissa. Ja niitä kannattaa tietysti antaa sitten itse mennä, että haluavat sitten mennä. Tai suoraan jopa sitten yli siirtää niitä katsoa, miten he käyttäytyy siellä, että pysyykö ne siellä alueella. Eli se on kyllä meritaaminen osalta niin kuin se alue, että mä pitää katsoa. Ole sen äänestetty. Joo, niin meitä oli kysymys, kun se ensimmäinen kalatie vaikka, että oli liian kallis, niin tämä toinen on lyhempi, niin paljon se ensimmäinen olisi tullut maksamaan? Tarkkoja lukuja en sano, mutta paljon olisi tullut maksamaan. Ja ihan sen takia, että ne on kuitenkin yritysten lukuja, mitä ne on sinne tarjouksiin jättänyt, ja eikä se sinne asiaa vie eteenpäin, vaikka sanoisinkin ne luvut. Luvut ne vaihteli kuitenkin jonkun verran, ja se mikä siinä tuli oikeastaan yllätyksenä, niin kun oikeastaan kaikille osapuolille oli se työaikaisten niin kuin patojen tekeminen sinne, erityisesti siinä molemmilla sekä yläkanavassa että alakanavassa. Ja se oli semmoinen niin kuin iso kustannuslisä, mikä niin sitten aiheutti sitä. Ja nythän siinä esimerkiksi tehdään muutos niin, että se ala viedään enemmän maalle. Sitä ei niin kuin rakenneta sinne joen päälle. Se on yksi, missä saadaan isoja kustannussäästöjä. Sitähän me ei vielä tarkkaan tiedetä, että paljonko tämä uusi kustannusarvio on tässä näillä muutoksilla. Mutta
mutta toivotaan toki, että se on tippunut reilusti alaspäin. Täytyy tähän kommentoida päätöksentekijänä sillä tavalla maailmaa suvarakoille, että se on vähän ongelmallista päätöksentekijänä sitten vertailla näiden teknisten kalantien ratkaisujen kustannuksia suhteessa luonnonmukaisiin. Tässä nyt sanotte, että Jormalalla on joku korkea luku johonkin luonnonmukaisiin ja ympäristövirtaamien ratkaisuihin, niin olisi toivottavaa, että myös tästä teknisestä kalatiestä tulisi ne luvut julkiseksi ja myös päätöksentekijöille, että voidaan tehdä aidosti kustannustehokkuusvertailu. Ja se on niin kuin rehellisempää päätöksentekoa ja myös yleisölle. Että siinä mielessä olisi niin kuin hyvä, että kertoisit, että mikä se on se arvio sen teknisen kalatien suhteen, kun tämä Sykkä-Jormala on antanut voimakkaasti kritiikkiä siitä, että nämä tekniset kalatien ratkaisut ei olisi kaikille vaelluskaloille niin hyviä, ja ne on kalliita, ne on semmoisia kolsuisia betoniseikkaita, että palvelee koko vesiekosysteemiä, niin miksi meidän pitäisi päätöksentekijänä suosia semmoista ratkaisua, jos me ollaan tämmöisiä kansallisesti osoitettuja luonnollisia toimivia ratkaisuja luonnonmukaisessa huomissa. Niin se ei ole mun mielestä oikein, että näitä teknisten kalateiden kustannuksia ei kerrota päätöksentekijöille eikä ihmisille ja verrata yrityssalaisuuksia. Taas vastapuolta kritisoidaan liian kalliiksi. Puhuttiin tuossa enemmänkin kustannusarvioita kai näistä vanhoista huomista ja niiden niinku, kustannuksista. No myös tekniset ei puhuttu mun mielestä luonnonmukaisten kalateiden tai teknisen kalateiden niinku, kustannustasoista. Ja voimme sen sanoa, että toivotaan, että se on alle 10 miljoonaa se kalatie, se tekninen kalatie, mutta siis edelleen toistan sen, että se, kun on ne vedenkorkeudet vaihtuneet, niin vaikka siihen tehtäisiin luonnonmukainen kalatie, siihen silti tarvitaan se tekninen osuus alas ja ylös. Ja ne on itse asiassa aika kalliita, nimenomaan se ala-allas. Se on sinällään yhden tekevä, onko se luonnonmukainen tai tekninen, jos se saadaan se välipätkä vaan toimimaan, että kala ui sitä läpi. Se ei ole se ratkaiseva juttu. Ja se iso kustannus ei ole pelkästään se pätkä, vaan nimenomaan ne säädettävät, monella tavalla säädettävät ala- ja yläosa. Ja se joudutaan tekemään ikävä kyllä, vaikka siinä on luonnonmukainen kalatie. Mä en usko siihen, mitä Jukka sanoi, että se voisi toimia, jos sinne alapäähän ei tehdä säätyvää, koska siitä voi tulla seisova virta, ja se on selvä, että se kala ei seisova virtaan ole. Haluanko Jukka kommentoida? Joo, enhän mä ole tutkinut sitä niin tarkkaan, että miten se vedenpinta vaihtelee sieltä alapuolella, koska se riippuu nyt siitä terveen juoksutustavasta. Mutta sehän se, että eihän seisovaa virtaa tule, jos sinne tulee juoksutusvirtaa. Nehän pitää suhteuttaa sillä, että jos siellä uhkaa olla seisovaa virtaa, niin pitäisi todennäköisesti olla enemmän sitten vastaavasti houkutusta, mutta saadaanko sitä säädeltyä sillä tavalla ihan sen voimalan juoksutuksen mukaan, ja onko se tarkoitus, sitä en osaa sanoa. Sinne pitäisi periaatteessa laskea niin kuin sellainen tasainen riittävä virtaama, joka toimii sitten se, kun se vesi on siellä alhaalla siellä alakanavassa, niin se vaan menee kauemmaksi niin se siirtyy. Ja se pitäisi selvittää, että onko sille kalolle merkitystä, onko se nyt sitten 20 metriä se eri paikassa se alapään paikka. Mä en usko, että se on niin kuin ihan ratkaiseva asia. Se enemmän vaikuttaa siihen, että tulee sitä houkutusta riittää. Tuolla oli herra ja sitten on tässä. Ja joo, terveisiä Haukiputtaa, tuon Pasi Haapakannas ja Tiimikö ja Alajuoksula. Kuunnut niitä koskia, sitä viimeistä koskiosuutta siellä 60 vuotta. Ja tunnen paikallisia kalastajia ja vähän pelotti tulla tänne kertomaan Tiimikiosta, mutta tohi sen tehdä senkin vuoksi, koska yksi iiläinen kalastaja on mulle heittänyt yhden ajatuksen, joka on muhimmulla 20 vuotta päässä ja on vähän kirjoitellut sitä asiasta. Ja se on se lähtökohta, että Iijoki ja Kiimikijoki ammoisina aikana varsinkin ne on olleet ihan käsikäessä ja yhteydessä toisiinsa. Tuluvan aikana varsinkin niin vesi on purkautunut Iijoen valuma-alueelta Kiimikijokkeen. Ja siellä on semmoinen järvi kuin Jongun järvi, jonka varmasti kaikki tunnette ja tiedätte. Niin täällä Haukiputtaalla ja Kiimikijoen valuma-alueella puhuttiin ennen vanhaa Jongun tuluvasta, joka tuli aina silloin, kun Jongunjärvi ei jaksanut pitää vesiä siinä. Ja Jongun tuluva merkitti
Kiiminkijoen kalastajille ja lohenpyytäjille sitä, että semmoisena vuosina, kun se tuluva tuli, niin silloin kannatti lähteä pyytämään Kiiminkijoistakin lohta. Silloin sitä nousi. Mutta sitten näiden voimalaitosratkaisujen ja erityisesti tierakentamisen jälkeen tuo vesiyhteys lähes katkaistiin kokonaan sitä Jonkunjärvessä. Ja se aiheutti määrätynlaisia ongelmia siellä ja tämä tieteen, joka on sen katkaissut, niin sitä on puotettu alemmas. Että tänäkin päivänä on mahdollista ja toinenkin tänä vuonnakin voisi olla sellainen tilanne, että sieltä purkautuu vesiä. Eli se Jonkunjärvi ja sitten Nuorittajoen ylimmät latva veet ja se lampi, niin joka on joku reilun kilometrin päässä sitä Jonkunjärvestä, niin niiden korkeusero on vain reilun vajaa metri. Ja sieltä sitä purkautuu ja siellä on mahdollisuus saattaa sitä reittiä jopa keinotekoisesti semmoiseen tilaan, että sieltä voisi kuvitella ainakin, että lohikin voisi nousta. Ja sitä on ihmetellyt, että tätä mahdollisuutta ei ole harkittu eikä mietitty, eikä minkään tutkijan kuulu ottamaan tähän minkäänlaista kantaa, mutta kalastajat kyllä molemmilla jokialueilla sekä Iijoissa ja vanhemmat kalastajat ja harrastajat täällä Kiiminkijoen puolellakin niin muistavat ja tietävät sen vaikutuksen. Ja tämä olisi niin kuin mielenkiintoista ja tärkeää, että se tutkittaisi tämä mahdollisuus. Haluanko tähän TVO tai ELY-keskus tai Jukka Jormala kommentoida, että jos nämä talvitulvat ja kevättulvat pahenee, niin se tämmöinen ratkaisu niin olisi syytä selvittää. Onko PVO-edustajalla näkökulmaa sää ELY-projekti? No, sen verran voisi sanoa tuolla, että vaelluskalaratkaisuja ei voi oikein perustaa tuollaiseen niin satunnaisesti toistuvaan ilmiöön, että se ei tule toimimaan. Ja Iijoen lohi nousee Iijokeen, se ei nouse Kiiminkijokeen sillä tavalla isommassa määrin. Että jos sinne, varmasti sinne niin satunnaisesti nousee niitä kaloja, en epäile sitä yhtään, mutta niin kuin, että Iijoen vaelluskala ongelman ratkaisemiseksi siitä vaihtoehdosta ei ole. Onko Jukka ja sitten ole eräs? Mä olisin siinä vähän niin kuin avoimempi, että sitä voitaisiin selvittää, että jos voisin sitä ajatella, että kun me puhutaan ympäristövirtaamisesta, niin olisikin tällainen vähän isompi jatkuva virtaama. Voisi saada jatkumanakin, kaivettaisiin sinne vähän reittiä ja sehän on sitten pois tietysti alapuolelta Iijoista ja voimalaitoksista, mutta jos siellä nyt olisi joku muutama kuutio, tai kuutio, niin sille ei välttämättä ehkä olisi niin kuin sillä tavalla voimataloudellista merkitystä, mutta voisi saada yhden nousureitin jopa Iijonkin lohelle. Sehän sitten merkkaa sitä vettä, tai siellä on vähän erilaista siellä joen vesi, mutta jotkut Iijon lohet voisi sen haistaa sitten omakseenkin ja nousta Iijonkin. Haluatko kommentoida? Kyllä yksi asia mulla jäi mainittamatta, että Oulun kaupunki on ostanut sieltä semmoisen kapean kanavan yhteyden siihen Jonkunjärveen tai Nuorittajoen viimeisestä latvalammesta, joka on 20 metriä leviä se palsta ja 1,2 kilometriä pitkä. Että ehkä sitä on jotenkin jo mietitty kaikessa hiljaisuudessa ja se on toinen tietysti voinut liittyä siihen Viinivaaran vedenottamon hankkeeseen tai johonkin semmoiseen, että sieltä kautta korvaavaa vettä, mutta siitä ei ääneen ole puhuttu. Selvä. Sitä virtauksesta, voimalaitoksen virtauksesta, niin ne on kaikki kesäajat kiinni. Illalla kuvota kiinni ja aamulla kuvota auki. Ei se sinne kalaportaaseen silloin mene yksikään kalaa. Mutta kun siellä on paljon vanhaa huomaa vain kulkuja kulkuja vettä, niin se sinne nousee. Eihän täällä ole mitään ongelmaa ihan, kun ne antaa voimalaitoksen isä, että purkaa antaa se siinä olla, aukaisee vain tulvaluun. Silloin se on selvä. Nimenomaan sen verran, että tämä kuuluisi nimenomaan tähän ympäristövirtaimien määrittelyyn, että siellä on jatkuva läpivirtaus myöskin. Ei sitä saa sinne kuule. Se on euroja. Joo, mutta sehän pitää olla 1,5 kuutiota jäskeläisen voimalla. Niin, se ei ole verran. Ei ole mitään merkitystä. Tämä tullaan todennäköisesti testaamaan tämä komission vaatimus ympäristövirtaimien määrittelystä. Se liittyy tähän näiden lukien uusille. Oliko sinulla kysymyksiä? Timo Pohjola ja kalateen suunnittelija. Olen ollut 30 vuotta kalateen. Tässä Ranskan kalateessa on yksi
yksi ongelma, jota minä ihmettelen, tai puute oikeastaan, että nyt puhutaan monukaisista kalateista, mutta ei ole tehty sellaista vaihtoehtosuunnitelmaa. Se olisi ollut välttämätöntä tehdä tämmöinen kunnon tuota monukainen kalateen vaihtoehto. Ja silloin niitä voisi verrata näitä kustannuksia keskenään. Tuossa Jormalan esityksessä näkyy Kissakosken kalatie. Ja tuota, se on nyt noita ensimmäisiä Pohjois-Suomakalateita, jotka minä olen suunnitellut. Ja sehän toimii erittäin hyvin. Ja siinä voi kuvitella se suvaukon toimintaa. Ja se on ihan Jormalan, joka on ihan oikeassa, miten se voidaan tuota tehdä. Vaikka vesi mitä vaihtelee, kyllä se saadaan siitä huolimatta. Selvä, kiitos. Onko sitä tietoa sitten kalan määrästä, mitä Kissakoskella? Joo, se oli se 17 000 vuodessa, oli se yhden vuoden se. Siinä on kaiken näköisiä, niin oli ne 10 eri lajia, mitä siellä oli todettu. Tiedon oli herä ja sitten se rastu. No istu vielä Iistä ja tuon 40 vuotta Iijokivuorilla alatieltä. Voimayhtiö ensin mulle komitsijamiehiä ja sitten Oklahomalla voimayhtiöllä on ollut 30 vuotta ja Iijokivuorilla joka seuraa. Kyllä se ei pieniin poroihin voi olla. Se ei ole noussut luonnontilassa eikä se nouse nykyään. Siinä pitää olla vettä. Lohi on noussut pääuomaan. Pienyysään määrin livojokkeen alajuoksu. Kaikki muut joit lyhyjä lohdassa. Se on tosiasia ja realiteetti. Kun mietitään näitä asioita eteenpäin. Se ei kuutiolla eikä kahdella lähe, niin kuin on nähty kalaportaassakin. Niin siihen tarvitaan se 6-7 kuutiolla, 10 kuutiolla vettä. Ja niin tarvitaan tuohon vanhaan luomankin vettä. Ei siinä tarvitse hirveitä maansiirtotöitä tehdä tuossa vanhalla huomasakkaan, kunhan siihen saa vettä vaan. Ja sieltä, että se kiertelisi jostakin pikkusia ojanpohjia pitkin ja se kutisi siellä, niin se on mielikuvitusta ja autonomiaa. Minä olen haastatellut kaikki Iijon varrella olevat kalastajat aikoinaan ja miehet, jotka on tehty. 75 halokunia sitten on tullut tänne. Näkee, että ei tehdä niin oikein realiteetit pelaa nyt tätä hommaa. Vaan mielikuvista, että siellä on mitään mielikuvituksia, että sitä voisi tehdä ja tätä voisi tehdä ja rahaa on tulla sinne ja tänne. Se on tosiaan, että se kulkee pääuomaa pitkään. Mirko ja Roku Jukka tänne. Joo, tuohon Osin voin olla samaa mieltäkin tuosta, että tosin siinä teknisessä kalatiessa se kyllä nousee sillä vesillä ja kappio kahdella kuutiolla, koska siitä esimerkiksi hyvin läheltä Ruotsista esimerkki vain vähän yli kuutio virtaava Sturnerforsilla ja parhaimmillaan on mennyt noin 15 000 lohta ylös. Eli nimenomaan sen takia sitä halutaankin rakentaa siihen pääuomaan, mihin viittasit. Se lohi hakeutuu ensisijaisesti sinne. Ja siihen, jos me saadaan riittävä houkutusvirtaama ja riittävät tai sopivat olosuhteet jokaisen pystyrakoaltaaseen, niin kun se toistuu sitä samaa, niin se kyllä nousee sitä ylös. Sen jälkeen se jatkaa taas sitä jokea pitkin. Mutta ei se nyt sitten poissulje, etteikö se voisi mennä myös vanhaan luomaan sopimilla niin kuin virtaamilla. Itse vähän skeptisesti kanssa suhtaudun näihin niin kuin kompensaatio-omiin nimenomaan lohen osalta ainakin. Että, mutta niin kuin sanoin aiemmin jo, niin minusta olisi hyvä, että näitä ei nähtäisi niin kuin vastakkainasettelua, vaan että voitaisiin tehdä toimenpiteitä vanhoilla luomilla. Siellä voisi olla ehkä tulevaisuudessa jonkun verran enemmän vettä ja saataisiin luonnontuotantoa sinne aikaiseksi. Ehkä lohille, meritaimenille ja muille siijalle varsinkin tässä alaosalla. Ja ehkä säännöstelypadollakin on aikanaan kalatiet. Miksei ne voisi olla luonnonmukaiset kalatiet. Siellä on pienempi putouskorkeus, ehkä veden korkeuden vaihtelu ja niin samanlaista tuossa pääuomassa. Mutta ehdottomasti tarvitaan ne pääuomen kalatien ja myös Lapin ELY-keskus velvoitemuutoshakemuksissaankin esittää niitä tehtävää. Että
Et se on aika hankala sitten lähteä, niin kun siitä tosin tietysti tulee pitkä prosessi siitä velvoiteasiasta, mutta hankala tietysti lähteä esittämään, että tehdään jotain muuta kuin mitä nyt esimerkiksi siellä ollaan esittämässä. Se olisi minusta aika iso riski. Miten Pirko vastasit, kun tämä herra sanoi, että ei ole tehty vaihtoehtoista sitä luonnonmukaista siihen suunnitelmaan, että voisiko suoraan vertaa, että miksi tämmöinen valinta on tehty? No, oikeastaan viittaa siihen, mikä minulla oli se dia siellä aikanaan, kun on jo mietitty näitä. Siellähän jo silloin useampi kansainvälinen asiantuntija toteaa, että nämä ja nämä ehdot ja sinällään ei ole merkitystä, onko luonnonmukainen vai tekninen kalatie. Nyt mun mielestä ei pidä takertua siihen, jos pääuomaan tehdään kalatie, se pitää tehdä niin, että se kala nousee läpi siitä. Ja viittaat sen kierkeen palaveriin? Esimerkiksi siihen ja moneen muuhun. Jukka kommentoi sitä kierkeen palaveriasta tai luonnonmukaisen ja teknisten asian. No joo, silloin nämä kaksi ulkomaista asiantuntijaa sanoi, että kyllä jos luonnonmukainen on mahdollista tehdä, niin ilman muuta kannattaisi se valita silloin, että se on niin kuin ykkösenä, mutta tietenkin saadaan teknisesti toimimaan niin, että kun ne sinne löytää, niin ne rämpii läpi niistä, ei ole mitään. Mutta tässä oli tämä kysymys tästä pienistä huomista, siis nythän ei ole kyse sivuhuomista, vaan on kyse tavallaan niin kuin Iijoen sivuhaaroista. Sinne tulee pääuoman vettä, saman tuoksusta kuin siinä pääuomassakin. Kun tullaan paikkaan, jossa ne ei pääse enää eteenpäin, niin kyllä ne sen sivuuomankin valitsee. Ja tietenkin olisi parempi, että meillä on vanha uoma, kunnon leveä uoma, jossa on riittävästi virtaamaa. Sehän on se koko ajan se kysymys, että esimerkiksi kun meillä on tämä alakanava tulee pääuoman kanssa yhteen, että millä virtaamalla ne lähtee sinne vanhaan uomaan menemään. Pitääkö se olla 30 kuutiota vai riittääkö 10 kuutiota? Tämä on kysymys. Ei me sitä tiedetä niin tarkkaan ja sitä oikein seurantoja, koska ei niitä ole esimerkiksi sellaista telemetrian tutkimusta tehty mun ymmärtääkseni. Ja sitten minulla on itselläni vain tietoja ulkomaisista esimerkkeistä. Skotlannista on yksi uoma, oli tehty keinotekoinen tämmöinen sivuhaara jokeen. Ei se ollut kuin sellainen, että sinne yksi kuutio meni vettä sinne. Se oli heti välittömästi lohi lähti nousemaan sinne, kun ne nousee tämmöiseen uusiin sivuhaaroihin. Ja samaten tämä Kanadan esimerkki, minkä mä näytin, siinä oli se minimissään 1,25 kuutiota. Sillä saadaan 30 metriä leveitä uomaa, noin vähän päälle kuutiolla vaan. Silloin kun se on loiva ja siellä on ei ole kovin puolasta, mutta kuitenkin riittävän paljon virrannopeutta. Eli tämä on niin kuin optimointi, että me saadaan suunniteltua loivana ja pitkänä uoma niin, että se selvitään vähän virtaa, mutta kuitenkin se kelpaa lohelle. Se on vain suunnittelukysymys, mä uskon, että kyllä ne saadaan toimimaan. Erjestö, sieltä oranssi. Se Timolle vastaukseksi tähän vielä, että se minkä takia tämmöisissä isossa hankkeissa ei suunnitella niin kahta rinnakkaista vaihtoehtoa yhtä aikaa on se, että se suunnitteleminen on kallista. Sä tiedät sen, kun sä teet sitä työksesi. Mutta se, että se olisi ihan mielenkiintoinen tehdä niin kuin käyttää oikeasti rahaa siihen, että iso kohteeseen suunniteltaisiin sekä tekninen että luonnonmukainen ihan loppuun asti. Mutta se on ihan älyttömän kallista. Et siksi jossain vaiheessa se täytyy ne vaihtoehdot lyödä lukkoa ja lähteä jotain suunnitelmaa viemään eteen. Tarkoitan sitä, että siinä yleissuunnitteluvaiheessa, silloin tehdään yleissuunnitelma ja esisuunnitelma, ei lopullista suunnitelmaa. Niin silloin ei ole kallista, se ei ole niin kallista suunnitelma. Näin on tehtykin. Ja sitten esimerkkinä, mä sanon, Joroisissa on tämmöinen ohitusuomakalatie, ja siinä on suunnittelee kaksi suoaukkoa. Toinen on luonnonmukainen suoaukko ja toinen on tekninen. Nyt molemmat on maalassa, molempia maalassa käyttää. Kyllä se vaatii vaan mielikuvisesti, että miten halutaan suunnitella. Sinä olet hyvä. Joo, Perno Reine. Minä aikanaan ajoin työkseen tuolta Savon taimenesta ja Rautalammelta. Sitä jäättiin noin Irmille ja Taivillille. Aina tuli jakokunnan esimiestä siitä, vaikka 200 kiloa. Kaikki järven torpuilla siitä pantiin 200 kiloa. Se oli niin tyytyväisenä ihmiset, jotka sitten niin katsoisivat tämän meidän hommaa. Että eikö tällä rahamäärällä, niin sehän voitaisiin ajaa tuolta tallaa näille asukkaille tänne ylähuoneeksi. Niin ei olisi tämmöistä lappelua ollenkaan. Se on tietenkin
arvovalinta kysymys ymmärtääkseni näitä velvoitteissa tarkastellaan myös näitä kaikenlaisia tukitoimia. Oliko siellä ole hyvä? Niin, jos Parviainen Pentti Haminasta olisi täällä, niin käyttäisi se reilu puolen tunnin jutun tähän asiaan. Ja ihan hyvä asia, koska pitää näitä muistaa, että kalastus on se tärkeä asia, millä me ollaan jokivarressa toimimme, ei niinkään ero. Täällä jo veden puolellahan on ihan ammattimaista ja siihen niitä saadaan myös ammattituloa, eli se pitää muistaa, että se kalastus on tärkeä. Mutta tämmöinen yksityiskohta, että pääuoma, jos puhutaan Iijoen pääuomasta, niin pääuoma on se uiskarin puoli ja illin puoli. Tämä Raasakan voimalaitos ei ole mikään pääuoma, vaan se on Kuivalan maaleen rakennettu. Eli se varsin hyvin muistaa, ja luulen, että se tunne nämä lohet niin hyvin, että varsin hyvin muistaa uiskarin puolen kulkea sinne, ei suinkaan sitä Raasakan voimalaitosta, jos vaan vettä tulee, mistä vettä on kiinni. Yksi semmoinen, mikä on Raasakan voimalaitoksella se asia, mikä on erilainen muilla voimalaitoksilla, koska meriveen vaihtelu voi olla 2-3 metriä tuossa alapuolella. Ja sitten se vaikuttaa tuonne voimalaitokselle asti. Ja siihen sitten, kun ruvetaan semmoista teknistä kalatinta tekemään, niin se on vielä vaikeampaa sitten, kun maalismaalla tämä asia on aika vedetty, koska se tietää, että se on tämmöistä se humpaaminen, mutta sitten tosiaan kun otetaan pohjoistuuli tulee, niin se on vesi tuolla ja silloin on vielä yksi ihan vaikeus Raasakan voimalaitoksen kalat. Siellä on vielä. Minusta minäpä olen tuohon vanha-alueen, niin eiköhän ne voisi jonkunlainen komitea perustaa ja ihan puolueton ja rannan asukkaat siihen mukaan ja me mentäisiin kaikki paikat, mikä on epäkohtia, mitä läpi ja sitten mustaa valkoiselle Helsingin herralle, niin minä uskon, että miten rahoitusta tulee. Minä sieltä ja sitten. Joo, Teuvo Pekkilä Jakkukylästä, eli Raaskan yläalkaan varre asukas. Tähän, mitä haluttaa mies sanoi, niin se olisi varmasti kaikista halvin ja nopeammin toteutettavissa oleva reitti, jolloin saataisiin niitä aikuisia loheja tuonne yläjoksulle, jos se eikä maksa, mutta se nyt jää sitten tietenkin selvitettäväksi, että onko se yleensäkään mahdollista. Suurten tulvien aikana minä olen itse pohjalaisuomalainen niin ollut, ja minunkin juoksutukset on tuossa nähnyt hyvin 40 vuoden aikana, niin yhden kerran taisin mennä sillä tavalla, että te Jonginjärvestä joutuvat avaamaan reitin nuorta jokeen, koska pelättiin tätä pudasta. Tämä kevää voi olla samanlainen, että voi joutua tekemään samanlainen temppu, mutta sen jää tutkittavaksi ne asiat. Mutta se, mitä haluaisin nyt tietää ja liittyy näihin kalaportaisiin. Kemijoessa Isoharran ensimmäinen kalaporras on toiminut 20 vuotta. Siitä on varmasti tuloksia nähtävillä, jos vain niitä halutaan käyttää, koska sielläkin on tainnut laskurit olla. Ja tämä toinenkin kalaporras nyt, joka on siellä vanhan laitoksen tuolla Uittorännin paikalla, on ollut jo pian 10 vuotta ja laskurit on niin niitä tuloksia ei näissä näin missään, että minkälainen on ja kyllä itsellä oli aika heikot näkemykset siitä ensimmäistä kalaportaasta, ei siellä yksi tainnut siellä juuri siinä katseluaukossa niin päiväkausia, mutta sitä niin kuin vitsikettä siellä ei koskaan näkynyt, että pohjalavoimalla on varmasti tuloksia näistä, kun ne vaan sieltä saadaan yleisen käyttöön. Niin nehän on teknisiä ratkaisuja, ne kalat. Ne on, mutta eri tavalla toteutettuja, niistä voi jäädä vasta oppia.
Jos puhutaan siitä Ransakan säännöstelupavun mahdollisuudesta Kalatielle ja siitä, että se vaatisi se isompi vesi sen pienvoimalan, onko PVOlla siihen mitään tutkimuksia, että onko se niin missään mielessä mahdollista? Onko PVO vasta? Joo, Jyrki Salo, PVO vesivoimasta. En ole nyt siihen mitään suoria lukemia antaa, mutta aikaisemmin oli puhetta, että se pienvesi tai ympäristövoimala myöskin tuottaisi jotain, niin se tästä putouserosta johtuen tuottaisi kyllä, mutta se tuottaisi tappiota koko ajan. Ei. Niin kuin näkki, että me ollaan eri mieltä vähän näistä pohjolavoiman kanssa. Ja ennen Jyrkiä oli kaveri, joka laski, se minusta tuntuu niin kalliiksi sen voimalaitoksen sinne säännöstelupavulle, ettei sitä tarvitsisi missään nimessä tehdä. Nimenomaan tämän takia, mitä tuo Jyrki lopuksi sanoo. Eli ei se tuottaisi tappiota, se vaan tuottaisi tuloa siltä osin. Esimerkiksi nyt 3,5 kuutiota tänä päivänä menee, 2 kuutiota menee hukkaa siitä vedestä koko koiravoimalta. Ja nyt kun pannaan vähän enempi, niin sekin menee kokonaan hukkaan. Eli jos siellä olisi voimalaitos, niin kesällä 2 kuutiota, sitten jos meitä olisi enempi vanhassa voimalaitetta, niin se tuottaisi kuitenkin siltä osin. Ja nyt tämän hetken tilanne on se, että kun pannaan lisää vettä, niin se on tappiota. Jos siellä olisi jonkunlainen saapuun lisävoimaa, niin 1,5 kuutiota se voimala tämän hetki, niin se on tehty niin pienesti, että se ei olisi, että pitäisi joku uusi rakenne laittaa. Ja on tosiaan pohjolavoimamies, että ennen Jyrkiä laskisin niin kalliiksi, ettei sitä tarvitse toteuttaa sitä. Ja sitten tähän Kiiminkijoki-asiaan. Kyllähän se yksinkertainen asia on, että me ei saada vettä Raasakan vanhaa uomaa, Raasakan voimalaitoksesta 2-10 kuutiota, mitä se nyt sitten vaatisi. Sitten kun Kiiminkijoki alkaa sitä vettä, samaa vettä, 3 tai 4 kuutiota, niin se olisi pois, onko se 2 tai 3 voimalaista, niin se olisi vielä vaikeampi saada sen Kiiminkijokin, koska se on useammasta voimalaista. Me ollaan tätä koilavoiman kanssa jumpattu monta vuotta. Nyt on saatu sopimus, että saadaan muutamaan viikon aikana jonkun verran vettä tässä. Se jopa miljoona kuutiota iso mutta sillä on saatu isolla työllä. Niin kyllä se tuo Kiiminkijoki vaihtoehto vaatii huomattavasti. Jorma. Sanoisin vielä näistä menetyksistä koilavoiman näkökulmasta. Tuossa oli tämmöinen lista, että tietty kaikki omistaa Pohjolavoimaa. Sitten on muun muassa Vantaan Energia, joka aikanaan osti tämän Lahnaisen voimalaitoksen PR-tarkoituksessa vuonna 2000 saadakseen uusiutuvaa energiaa. Sitten se tuli pelkkä rasite. Eli tässä on siitä tuli mainehaitta myöskin, koska ne halusivat vastustaa näitä kalatievaikutuksia, joita liitolle joille tuli. Nyt tässä on sama kyseessä, että onko kysytty Pohjolavoiman osakkaita, että mitä mieltä he on nyt tästä jähänäämisestä, että onko se nyt niin hirveä menetys, jos siellä huolehditaan ympäristövirtaamista eikä lähdetä valittamaan niitä vastaan. Että kyllähän tässä on nyt kyse siitä kokonaisuudesta, mihin mä siinä alussa viittasin, että mikä on niin kuin kohtuullista ja mikä on menetystä ja mikä on merkittävä haitta ja niin poispäin ja mikä on merkittävä hyöty. Voisiko olla niin, että Pohjolavoimaa, kun avi kuulutti nämä velvoitemuutokset, niin ettei valittaisikaan niistä ja sopeutus niihin ja edistäisi positiivisella tavalla, niin kuin täällä avauksessa toivottiin näitä asioita yhteisesti positiivisesti edistää eikä vastustaa, niin nyt kun viranomaista taho niin vaatii velvoitteiden muuttamista, niin Pohjolavoima sopeutuukin siihen ja myös nämä kalatien suunnitelmat sopeutuu niihin. No, sen verran nyt voi sanoa, että jos miettii meidän hankkeita tai mitä meillä IOlla touhutaan, Raasakan kalatiehanke on aivan poikkeuksellinen koko luokattaan ja Haapakosken alasvoimushanke on poikkeuksellinen. Ja meillä on ympäristövirtaimet sovittu, niin kuin Jukan esityksessä sillä Irnijoella, on 3,5 kuutiota. Tänä keväänä Raasakan vanhaa lomaa menee vettä. Maalismaan vanhaa lomaa on tehty selvityksiä.
että kyllä mä näkisin, että me on niin kuin voimayhtiöistä panostettu aika paljon ja saatu aikaa jo konkreettistakin. Meidän voimalaitos säännöstelypadoissa on tällä hetkellä 3 kalatietä. Toivottavasti saadaan tämä 4 tässä aikaiseksi. Olen nyt 4 vuotta ollut itse talossa ja kyllä niin kuin ainakin tänä aikana mä näkisin, että on edistytty. Ja on ainakin jonkunlainen vauhti päällä. Vaikka tässä on lupapäätöksen puuttuminen ja tämmöisetkin asiat niin kuin vähän jarrutetaan vastaan. Pitää kysyä UPM:ltä. Ei näitä kannata kysyä. UPM se omistaa. Voi. Olen. Haluaisin kommentoida tuo Mirkolla sanoi, että kyllä mä ymmärrän, että se nousee siitä rakoportaasta, kun se saadaan siihen menemään. Sehän on kaikilla johtajilla, niin, niin näin tapahtuu sitten. Mutta se, että Kemijoella, Oulujoella, sitä ei ole saatu menemään. Se on väärässä paikassa se suuaukko. Sitten toivoisin nyt, että keskittyttäisiin vain näihin vanhan Tuoman ja Raasakan voimalaitoksen kalateihin, eikä sekoiteta näitä kaiken maailman uomia tähän, eikä ruveta markkinoimaan niitä. Kuitenkin se vie sitten niin kauan aikaa, että me ei saa koskaan sitä kalatietä. Se olisi tietenkin paras, kun ei saata sitä Iiläisen kannalta. Mutta nyt sitten annetaan vesijoukkojen päättäjien päättää se, että tuleeko ne kaikki ja minkälaiset sinne tulee. Mutta keskityttää nyt näihin 2 asiaan. Ei ruveta sotkemaan tätä asiaa. Näin se ne elyjä. No niin, sen verran tuohon, että sehän on niin kuin kokonaisuus, että paljon liikkuu siis jokin varassa tämmöistä epätietoa, mitä on tehty tutkimuksiakin ja on niin sanottua tieteellistä tietoa, mutta kun otetaan niin kuin globaalin näkökulma, että mitä tapahtuu maailmalla, niin sehän tuommoinen, niin kuin Kemijoen osaltakin, niin eihän se kala nouse, jos se ei ole syntynyt siellä ylävirassa. Se on niin kuin sitten, kun se saadaan poikaset ylävirralla tulemaan sitten monttina alas mereen ja sitten ja se määrä on riittävä, niin silloinhan se tavallaan alkaa tulla se ekosysteemi. Se ei ole niinku semmoinen vaan, että saadaan vesi jotakin ränniä pitkin, vaan se siihen liittyy. Se nousee, kun saadaan vettä. Niin. Meillä on kokemusta. Niin, mutta se ei että se, jos se tulee Tornionjoen lohi eksyy tänne, niin se ei välttämättä. Se eksy. Niin. Joo, no niin. Mutta sen verran pitää sanoa kehua, että Oulujoki, että sehän on merkittävämpi lohi kuin Simoja. Meillä on enemmän lohta joessa ja meillä on videokuvattu nyt monta halta, että se lohi kutee siellä. Että Oulujoellakin on viljelty tämmöistä legendaa, että Oulujoki on menetetty joki ja se lohi ei voi kutea tämmöisessä voimalaitossa altaissa, niin se on osoittunut vääräksi. Eli se on hyvä tiedostaa, kun on tämmöisiä tietynlaisia käsityksiä, niin että osaa pitää panna omaa arvoa ja ne kumpuaa jostakin motiivista, että niitä esitettä ja tehdään vaikka niin tutkimusta. Mutta joka tapauksessa niin mä esittäisin kummallekin joille semmoista rakennetta, että tuossa just kuulin tänään Turun kaupunkisuunnittelusta, että siellä kaikki kaavan muutokset, niin se lähtee ihan ensimmäisenä siitä, että ne siis kuntalaiset otetaan siihen mukaan. Niin mun mielestä Jokivarren asioissa pitäisi voimakkaammin saada ne kuntalaiset siihen ihan ensimmäiseen, että sitä ei lähetä niin kuin voimayhtiön tai elyn tai muun johdolla vetämään, vaan sitä lähdetään saada niin sitä niin kuntalaista, koska kuitenkin tämä niin ympäristö, niin kyllä me kuntalaiset omistetaan tämä viime kädessä niin päätetäänkin asioista. Niin tämä pitäisi niin saada vain rakenteellisesti, miten tämä niin organisoidaan, että on niin kuntalaiset pääsee niin vaikuttamaan paremmin. Sen verran niistä Kemijoen kalateiden toimivuudesta ja Oulujoen kalateiden toimivuudesta. Molempien tulokset löytyy netistä. Oulun energiasivulta löytyy Merikosken tulokset, muistaakseni 1500 aloittamalla viime vuonna ja Taimenia päivä. 2000. Joo, hyvä vuosi. Kemijoella
raportti on valmistumassa Lohijoki-tiimin sivulta, löytyy vanhoja raportteja. Jos nyt muistan, olisiko 3000 lohta noussut viime vuonna? Muistaako nyt? Jotakin. Kuitenkin luokasta. Niin. Eli niitä tuloksia on olemassa. Ja se ihmeen sinnikäs on tämä huhu, että kummikaan kalatie ei toimi. Kummassakin kalatiessa on parantamisen varaa ja kovasti tehdään töitä niiden eteen jatkuvasti. Ja yksi asia on just se, että se tarvii sitä sinne jokeen leimautunutta kalaa. Että pääosa niistä vedenvuotoistutuksista on aikaisemmin tehty niihin jokisuihin ja silloin sillä kalalla ei ole haluja nousta sinne ylöspäin. Mutta että niiden eteen tehdään kovasti töitä kaiken aikaa. Onko vielä kysymyksiä ja kommentteja? Minä sitä, että minäkin voin todistaa ja kaveri voi todistaa ja Jorma Paakkula ja edesmennyt Pauli Paakkula, niin silloin kun oli kaksi konetta, ei ollut tätä kolmatta, kun se oli pahoitus, se lohe nousu. Ja minä en valehtele yhteen, ja täällä on todistaja ja Jorma Paakkula. Ja naapuri myös Risto Tolonen tietää, että kyllä nämä vettä saadaan joskus lohia. Harvittavan paljon sai lohia. No miten se kolmas vaikutti sitten niin negatiivisesti? No se akkoja kahdella kontilla tuli pitkää vettä ja hyvin tuli vettä. Koko Holavolla ei tarvittanut sitä vettä Raasakassa. Ja se on ihme, että se on pantu Raasakkaan, niin miettii tulee voimaan, kun se on käyrän kautta. Kuka on pannut yhden Raasakkaan voimalla? Kun se on käyräkaan. Eli nimenomaan se on se, että kun oli kaksi turbiinia, niin kesti juhannukselle suurin piirtein tuluva. Nyt kun on kolmas turbiini, niin juuri kun lohi tulee jokeen, niin tuluvalla. Siinä leikkautui meiltä vanhasta Oulusta lohen nousu ja siinä vaiheessa me tehtiin tietenkin tekstuurin sitä päätöstä, että ei ymmärretty tämmöistä, mikä sitä tulee tapahtumaan. Pantiin, että 5 vuotta tämän jälkeen jo saa jotakin korvoa, mikä tämä tyyliä. Se oli mennyt ja tämmöinen on tilanne sen mukaan. Mutta täytyy nyt sitten, kun kuitenkin taas siirryttiin Oulujoelle, niin Sipola Ahminen soiti. 2 viime vuotta on ollut hyviä, kalat on noussut hyvin. Ja Ahti perheellisesti oli tehty parannuksia. Se on tosiaan ollut se 17 vuotta, kun se on toiminut. 2 vuotta on sen takia ollut erityisen hyviä, koska siellä on sitä tulvajoutta. Kala on noussut sitä toista kautta, ei löytänyt sitä, ei löydä sitä. Eli se oleellinen määrä on 200-400 oikeassa luvussa. Mutta sitten kun meidän vanha olo on pitkä, nyt tästä 30 miljoonaa sanoo, kaveri ja sitten toinen kaveri, että jos meiltä runnoa 30 miljoonaa vanhaa uomaa, että lohi saa nousemaan ja lisääntymään, niin tämmöistä lukua ei kyllä näissä yhteyksissä saisi käyttää, koska siinä on vielä se voimalaitos ja sitten kun jo tällä hetkelläkin lisääntyy lohi siellä, niin se 30 miljoonaa on semmoinen luku, mitä ei saisi kyllä käyttää. Toki se tukena Mavenplanin selvityksestä se on, mutta on joitakin muitakin virheitä Mavenplanin. Joo, kyllä se ainakin henkilökohtaisesti kuulostaa aika kovalta luulta. Mutta sitten tämmöinen kysymys niin kuin Pohjolan voimalla ja tälle hankkeellekin, Mirkolle ja sitten Elyllekin, että jos Kemijoella on tekninen kalatie, ja meillä on Merikoskella tekninen kalatie, se alaosa, joka käytännössä ei toimi Merikoskella alkukesästä hyvin, vaikka siellä on lohia. Ja se on tekninen. Ja silloin toimii Merikosken kalatie, kun siellä menee se sivuoman kautta ne lohet. Siellä on enemmän virtaamaan siellä sivussa, niin silloin Merikosken kalatie toimii paremmin. Niin miksi yhä valitaan tekninen? Siis se, ja se on Kemi jollakin niissä, jos ne olisi hyvin toimivia kalateitä, niistä on 10 000 menee kaloja niistä kalateistä. 3 000 lukuna on aivan minimaalinen. Ei silloin voi sanoa, että tekninen kalatie toimii hyvin. 3 000 tuommoisen ison lohijokisuun alla, niin se on huono luku. Että se että jos on vielä PVO-laitos ja sitten PVO valitsee tännekin teknisen kalatien ratkaisun, ja täällä niin kuin ansiokkaasti todesti, että Timo, että
olisi pitänyt selvittää toinen vaihtoehto, niin mulle päätöksentekijöinä näyttää se, että halutaan tehdä teknisiä kalateitä, jotka maksaa paljon, ja sitten ne ei toimi. Ja sitten kun rakennetaan tämmöinen kalatie, joka ei toimi, niin voidaan medialle ja päätteille sanoa, että ei niitä kannata rakentaa lisää, koska ne ei toimi. Ja ne on kalliita. Ei ole siis oikeasti aito tahtotila palauttaa kaloja, koska se oikea palauttaminen vaatii sitä vettä, ja se ei ole voimayhtiön etu. Eli tämä näyttäytyy ainakin mulle päätöksentekijänä pelinä, jos se kaikki osapuolet edistää teknisiä ratkaisuja, jotka on kalliita, jotka ei soi. Miksi se on näin? Miksi tämä on niinku se keskeinen kysymys, että miksi tätä vedätystä yhä jatketaan teknisten puolesta, jotka on betonihäkkyröitä, eikä ne ole luonnonmukaisia, mitä meidän pitäisi tarjota niille vaelluskaloille niinku luonnonmukaisena huomenna molempiin suuntiin. Niitä markkinoina älyteinä ja muita, mutta tosiaan siinä pyritään vaan minimoimaan se virtaama talvella ja mahdollisimman muinakin aikoina, mitä vesivoimayhtiö ei menettä siihen sivuomaan. Se on se todellinen pelihenki. Ja sitten vaaditaan selvityksiä, tutkimuksia, ennen kuin päätöksiä, venytetään vuosia ja vuosikymmeniä. Se on ihan sama kuin ilmastonmuutosdebatissa ja muista. Ei tarvitse tehdä oikeita päätöksiä. Se on tässä Iijoilla, se on Kemijoilla, se on Oulujoilla ollut vuosikymmeniä. Eihän meidän tässä pitäisi enää keskustella. Täällä vanhat herrat olisi päänyt 30 vuotta sitten nähdä, että nämä ongelmat, kalatien ratkaisut tai huomat täällä. Juukkonissa Kanadassa on tehty puusta kalateitä, jotka toimii. Venäjällä Stalinin hallinto teki toisen maailmansodan jälkeen Tuulomajokeen kalatiet, jotka toimii. Venäjälläkin osattiin tehdä kalatiet. Mutta se on suomalaisten tekemä. No, mutta okei, jos suomalaiset on tehnyt sen siellä, niin mihin se tietotaito on kadonnut? Ja miten se toimii? No siellä toimii alatulmassa. Miten se toimii? Voi mennä, mutta kuinka paljon? No, siellä mikä siellä ongelma on se, että ylätulman kalatien venäläiset on laittanut kirjoloihin altaaksi, että ne nousee Tulomajärveen ja sitä kautta nuortiin vesistöille, ettei ne mene Suomen puolelle. Että ne on topannut siihen. Sen alapuoliselle vesiosuulle. Sen paljon se sinne nousee? Kyllä sinne nousee Tulomajokeen, nousee 10 000 lohia. 10 000? Niin, koko vesistö. Siellä voi mennä kaikki katsomaan, että se on ihan merkittävä lohijoki. Sitä ei silmällä näe. Näkee. Voi siellä kannattaa käydä katsomaan. Siellä on hyviä lohijokia puolen ilmalla. Virto on lähellä. Joo, kommentoin tuohon Mikan puheenvuoroon. Tässä on jännä tilanne sellainen, että se tavallaan annetaan ymmärtää, että miksi tehdään tämmöinen kallis tekninen kalatie. Ja sitten, että luonnonmukainen voisi olla halvin. Mutta sitten samaan aikaan todetaan, että se onkin rahan säästöä, että halutaan tehdä huono kalatie, eli tekninen kalatie. Eli nyt en ihan täysin ymmärrä tätä logiikkaa, että me, niin kuin ketkä sitä on ollut valmistelut, me halutaan tehdä paras mahdollinen kalatie, josta nousee mahdollisimman paljon kaloja. Ja ei pidä mun mielestä käyttää suomalaisia aiempia kalateitä verrokkina, koska siellä on aivan eri tilanne. Ei ole houkutusvirtaamaa juurikaan. On vain kalatie, josta tulee esimerkiksi kuutiovettä. Ja ne ei ole toiminut kovin hyvin. Tosin nyt Oulujoellakin on saatu parempaan. Ja se, eikö Oulujoella nimenomaan Merikoskessa ole tekninen kalatie, se yläosa, mistä ne kalat on mennyt läpi aivan hyvin. Eli yläosa on tekninen, suurimmalta osin tekninen kalatie. Mutta sitten ei löydä sitä alasuna keväällä. Se ongelma tulee siellä, että siellä pääuomassa, siellä voimalaitoksella ei ole houkutusvirtaama riittävä, tai se on väärässä kohdassa se kalatien ulostuma. Ne ei löydä sieltä sitä kalatietä. Se itse tekninen osuus ei minkäänlainen ongelma. Ja Sturnerforsilla, niin kuin sanoin, on noussut jopa 15 000 lohta Ruotsissa, ja se on täysin tekninen kalatie, johon johdetaan ala-altaan sen, iso vesimäärä, mutta itse kalatiassa menee vain vähän yli kuutioveti. Nyt mun mielestä ei pitäisi niin kuin väipängällä väittää, että tekninen kalatia on huono, koska se ei sitä ole. Yksiselitteellisesti. No. Siinä oli herra, mutta tässä seuraavaksi mä vastaan tuohon. No kyllä, minun mielestä ne luvut Merikoskella sillä normaalina aikana, kun sinne ei ole se sivuomassa virtaa. Mä oon ollut huoneen varsinkin alkukesästä. Eikä se ole pyritty muuttamaan. Ja Kemijoella voimakkaasti tukistettukin jokisuu, missä pitäisi olla valtavasti lohia, niin siellä puhutaan 3000 kappaleista, niin ja se on tekninen. Mitäs Tornofos? Ja sitten mitä tullaan taas tähän tekniseen ratkaisuun, mikä on Montassa.
siinä oli suunniteltu 2010 jo luonnonmukaiset uomat. Nyt siellä uhrattiin pari villiä siihen monta katiskaa, joka ei ole toiminut. Ja siellä Fortum ja nämä tahot niin hyvä aikoo pitää sen katiskaratkaisun ja ylisiirtoratkaisun, vaikka on esitetty luonnonmukaisia uomia montaa, jotka alkuperäisessä lupaehtoissa vaadittiin, että montassa pitää ja Merikoskassa pitää olla 5 kuutiota vettä ja kalatiet. Niin sitä ei ole hyvä tänäkään päivänä toteutettu. Ja tässä, kun sä esitit Mirko tämän, niin siellä on Haapakoske siellä yläpäähän, otetaan, sinne tulee kiinniottolaite. Sä käytännössä esitit, että ne kalat siirretään yläpuolelta ne smoltit tänne alas Raasikaalle. Se on siellä päin kiinniotto, tähän teknisen kalatien ratkaisuun tällä kertaa yläpäähän, suunnittelette kiinniottolaiteen ja sitten taas siirrette sinne keskijuoksulle. Että käytännössä tässä näyttäytyisi siltä myös päätöksentekijällä, että ei oikeasti aiota edes sinne keskijuoksun voimalaitoksiin rakentaa ainakaan nopeassa tahdissa niin luonnonmukaisia uomia tai edes teknisiä kalateita, vaan pyritään tähän kalajien siirtoon molempiin suuntiin. Ion vesistövisussa on linjattu, että kalatien rakentaminen tehdään ja kaikkiin patoihin ja luonnonkierto palautetaan lohelle ja meritaimenelle erityisesti sinne keskiosalle. Se, miksi tehdään kiinniottolaitteita, on että saadaan tutkittua niitä kaloja, otettua kiinni niitä ja ensi vaiheessa siirrettyä ennen kuin ne muut kalatiet ja alasvaelluskoetukset on tehty. Jotta voidaan nopeuttaa sitä luonnonkiertoa. Just tässä on viitattu siihen, että pitää saada niitä leimautuneita kaloja. Ja juuri sitä tehdään sillä, että otetaan kiinni kaloja ja ylisiirretään niitä. Ei kalateita, niin kuin nyt nähdään, meillä on vesilupahakemus 3 vuotta nyt avissa. Ei ne synny kaikki, vaikka kuinka haluttaisiin, niin yhden vuoden aikana pystytään rakentamaan kaikkia kerralla. Joten joudutaan tekemään tämmöisiä väliaikaratkaisuja, kuten ylisiirtoja. Ja se on pelkästään sen luonnontuotannon tukemiseksi tehdään. Ei minkään huvin vuoksi tai viivyttelyn vuoksi tai minkään tämmöisen syystä. Miksi tehdään? Ja lisäksi Turnorkoisesti, se on hyvä esimerkki, koska siellä se kalatie on tehty vanhan uoman päähän. Ja kannattaa tutustua niihin tutkimuksiin, koska siellä käydään samaa keskustelua edelleen, vaikka sieltä on noussut 15 000 lohta sieltä säännöstelypajalle. Eli se toimii se itse tekninen kalatie hyvin, mutta edelleen käydään keskustelua siitä, että kun kaikki kalat eivät käänny sinne vanhaan uomaan. Eli siellä on jouduttu harkitsemaan, pitääkö tehdä lisäkalatie sinne pääuomaan, vai millä saadaan se säännös tai vanha uoma toimimaan niin, että kaikki kalat kääntyisi sinne. No, täällä on paikalliset esittelyt, tuolla on Raaskan vanhan uoman vesittämistä ja sen katsoisivat, että se toimisi parhaan. Turnarkossa on todella merkittävä virtaama siellä vanhassa uomassa. Kai se kertoo, että jos 15 000 lohta menee sinne, mutta silti ollaan tyytymättömiä siihen, että kaikki ovat ehdineet. No, mutta siellä on kuitenkin tehty jo ratkaisu. Täällä sanoit, että 3 vuotta tämä lupa on ollut seis. Miksi se on ollut seis? Onko se ollut siitä, että on erilaiset näkemykset siitä, että pitääkö tehdä teknisenä vai luonnonmukaisena ratkaisuna? Onko se siitä? Ja sitten, että jos täällä PVO eilen sanoi, että se pitää kohtuuttomina näitä viranomaistahon vaatimuksia näistä velvoitteiden, kalatausvelvoitteiden muuttamisista ja ympäristövirtaamista, niin sehän kertoo vain siitä, että tulee 10 vuoden valitusprosessi voimayhtiön näkökulmasta. Niin kumpaan suuntaan OTPA, joka on kuntien ja kuntalaisten hanke, kun se on niiden maksama voimakkaasti. Ja kumpaan suuntaan OTPA ja tämä vesistövisio aikoo tässä tilanteessa toimia? Puoltaako se sitä, että PVO valittaa näistä kaikista ratkaisuista, mitä nyt lupaviranomaiset on esittänyt? Että käytännössä, kun täällä sanottiin aina, että nämä vuosikymmeniä kalastajat, jotka on vuosikymmenen jokivarressa ottanut niitä muutoksia, että kun he haastaa ja kritisoi ja ehkä on vastustanut joitakin ratkaisuja, niin nyt tässä tilanteessa, jos voimayhtiö asettuukin vastustamaan viranomaistahon esittämiä muutoksia, niin miten toimii OTPA ja miten toimii PVO? Ja onko se oikein, että jos he asettuu vastustamaan näitä kalatalousviranomaisen tai avien esittämiä muutoksia? Ja jos se taas ottaa vuosikymmenten pitkittymiin? Olenko minä kantaa? No kyllä se velvoitemuutosprosessi elää täysin omaa niin kuin elämäänsä ja se ei ole meidän tehtävä sitä käsitellä, sen käsittelee avi. Siihen voi jättää muistutuksia, mielipiteitä, varmasti niitä tulee, lausuntoja tulee. Se päätös tulee aikanaan sellaisena kuin se tulee. OTPAssa on linjattu
joka on muuten päättynyt hanke, mutta vesistövisio jäi elämään ja on Kiijokin sopimuksen edustaja täällä, niin on linjattu tämä kalatie ja se, että halutaan palauttaa luonnonkierto. Ei siinä ole suoraan otettu kantaa, että kuka sen eurolleen maksaa tai niin edespäin. Sitä maksetaan joka, siis on useampia rahoittajia eri vaiheita. Voi olla, että velvoitteet muuttuu, mutta se nähdään vasta myöhemmin. Miksi me jäätäisiin nyt niin kuin odottamaan, että ei tehtäisi mitään? Onko se parempi tie, että jos siihen menee 10 vuotta siihen velvoitepäätökseen, niin löytäisiin hanskat kaulaan nyt. Mutta mä edelleen palaan siihen, että mun mielestä tämä nyt on turhaa vastakkainasettelua, koska mitään tällaista tilannettahan ei oikeasti ole. Ja Risto sanoi hyvin, että voitaisiin keskittyä nyt näihin. Täällä ollaan nyt Raasaka-alueella erityisesti ja Maalismaalueella ja tämä kysymys. Näistä vanhoista luomista, mitkä on potentiaalisimmat tässä alaosalla, miettiä, että mitä nyt voidaan tehdä niiden edistämiseksi ja on jo tehty. Ja hyviä ratkaisuja on ja tulee varmasti lisää, jos tehdään yhteistyötä. Se velvoitemuutosasia on, niin kuin, se on todella iso juttu ja siinä menee pitkään, ikävä kyllä. No, täällä on talousjärjestö esittänyt ihan selkeästi tämän vanhan kulman vesittämistä ja siihen ratkaisuja, niin miten tässä hankkeessa ja PV osa tästä maassa on nopeasti tätä paikallisen tahtotilaa toteutetaan. Tällä hetkellä sitä toteutetaan ja neuvottelemme vuoden tai 2 vuoden päästä uutta hanketta, jossa tietenkin meillä tavoitteena on, että vettä saadaan vielä enemmän mitä tänä. Nyt on päästy vähän eteenpäin, mutta kyllä minäkin nyt sitten sitä tietää, että huolovoiman miettii, niin varmasti hän valistaa tästä, mikä se avissa tulee olemaan. Ja siitä meidän pitää kuitenkin elää tämäkin aika, mikä siellä valitettavasti vielä on. Haluatko Jukka tähän kommentoida? No, ei mulla siihen paljon sanomista, mutta se on tietenkin valitettavaa. Jos sitten näin kävisi, että siellä tulee pitkä valitusaika, ja tässä kuitenkin olisi aika selkeästi, myöskin Otman suunnasta on Mirko tässä todennut, että ja esitellyt tätä vanhan luoman kehittämistä ja poikastuotantoa ja kaikki on yksimielisiä, että sitä kannattaa kehittää, niin se on sääli, jos ei sinne saata nyt enempää sitä vettä. Ja kyllä, koska mun mielestä, että pitäisi vaan laajentaa sitä poikastuotantoa alaa siellä, se tarkoittaisi kyllä niille kynnykselle, että pitäisi jotakin tehdä ja lisää virtaamaan, että niitä voitaisiin muokata ja niin poispäin. Eli kyllä siellä kannattaisi niin kuin katsoa, että miten sitä voi tosissaan kunnostaakin, muuta kuin vaan pelkästään lisäämällä vähän virtaamaan. Miten sitä saadaan, jos sitä vastuutaan yhtiön suunnassa. Niin mä en oikein tiedä, mitä sinun tehtävissä. Joko siellä oli ihan? Joo, mulla olisi vain sellainen kysymys tuosta niin kuin Oulujoista ja Kemijoista, että vaikka sinne nouseekin ne teknisiä laitteita ylöspäin, niitä kaloja joku 1500-3000 tai paljon ne nousee, niin minkälainen se poikastuotanto on siellä yläpuolella? Onko siellä olennaista poikastuotantoa? Vai nouseeko ne sinne vain, ja niin kuin kaveri sanoi, että ohihan kuttee, se on pakko kutia johon huomalaisuuden väliin, kyllä mätien tulee maha täyteen, niin se on kujettava johonkin. Mutta tuleeko niitä poikasia sieltä? Ja nythän on kuitenkin näytetty selvästi, että vanhaan huomaan on, jos lohia siellä on löytynyt näitä smolttia ja poikasia, niin se on onnistunut siellä. Mutta onnistuuko se kuteminen, niin se nousee tuonne väliään vettiin, jos aiot kunnon kutua. Ja onko sitä tutkittu? Oulujoella on Muhosjoella todettu lohen lisääntymistä ja sitten Muhosjoella sivuharrassa Poikajoella. Mutta että niitähän saa kalastaakin sieltä. Mutta on kyllä Kemijoella. Kemijoella on yli siirrettyjä kalojen lisääntymistä. Mutta on tutkittu sitä poikastuotantoa, että tuleeko niistä yli siirrettyjä? On, tulee, mutta huonosti. Joo. Siinä on omat haasteensa siinä tutkimisessa, koska se on ihan älyttömän iso vesistö olosuhteessa. Siis Oulujoella ei hirveän paljon ole tehty asialle niin kutualueita ja muuta, että eihän sitä ole käytännössä tehty mitään. Tätä. Jotakin pientä kunnostusta on tehty, mutta se on ongelma, että Kolmajokea kunnostaa. Niin, siinä Muhosjoki ja Poikajoki jo. Viimeinen kommentti tai sitten lopeta. Joo, vai onko vielä? Kohdalla varmaan ihan tosissaan haluaa, että tämä kalakanta paranee ja pääsee nousemaan. Mutta on tämä osittain imakokysymyskin. Mutta huomenna, kun olette siellä kahvittelemassa, niin sanoppa, että tuli toivotonta porukka, että kaikki on vanhahommat, melkein kaikki on vanhahommat kannat, että pitäisi meidän luopua tästä ajatuksesta, kalastiestä, kalastortaasta, niin teidän imakko paranee, niin sitä kautta paremmin. Näihin saatte sanoihin, niin kiitos kaikille ja mukava, kun pääsitte paikalla. Ja nyt oli varattu aikaa keskustelulle, ehkä jostakin mielestä tuntuu, että pitkänä, mutta tämä on tullut kritiikkiä, että ei ole aikaa yleisökysymyksiin.
kommentteja.